Morjesta kaikille ja tervetuloa. Parin viikon tauon jälkeen seuraa huttia ja mä sain tehtyä Rahantuloa ja ei voi saman tien estää! lahjoitus. Huhhuh. Onnea Eki paluusta kilpakentille, etkö vielä keriin paljastaa yllätystä, sori. Hävisi juuri, kiitos paljon 500 eurosta. Mä en tiedä mistä sä puhut. Mutta hei, Fantasy Hockey, Random Athletic Fantasy Hockey Player. Silloin kun tää Fantasy Hockey setti oli marketissa, tai se eventti oli marketissa, niin mä tein noit objektiiveja, että mä saan Fantasy Hockey pelaaja. Mä oon 2 viikkoa pitänyt tätä täällä. Viime striimin jälkeen mä tein tämän, mä oon pitänyt sitä täällä ilman että mä oon avannut sitä, koska mä oon halunnut säästää sen striimille. Tässä livessä tosiaan pelataan HUT-mestareita, HUT-champseja. Mun toiset vuoden HUT-mestarit, näitä nyt on ollut vähän enemmän. Mä oon nyt missannut viimeistä pari viikkoa, mutta nyt mennään taas. Tiimi on siis samanlainen, koska mä en oo pelannut. Niin kuin näitte, niin viime kerralla kun mä oon pelannut, mä hommasin tämän 8 Puljujärven joukkueeseen 140 tonnilla. Ja mitä mä nyt oon ymmärtänyt, niin tää on joku 30-40 tonnia. Eli se, että mä sain johonkin 3 peliin pelattua Puljujärvellä, niin mä tuhlasin käytännössä 100 tonnia. Mutta ei anneta se häiritä. Koira pitää päästä ulos ihan hetki. Että tämmönen tilanne tosiaan. Ja tässä 2 viikon aikana, kun mä oon pitänyt breikkiä, niin siis täällä on tullut ihan käsittämätön määrä näitä ketjuyhdistelmiä, millä saisi eri pluskokonaisuuksia sun joukkueelle. Mutta mullahan on näitä +2, mitkä oli ennen näitä kaikki uusia aktivoitun. Täällä on siis +3 kokonaisuuksiakin jollain pelaajatyypeillä. Mutta mä en nyt tosiaan näitä ehdi yhtään katsoa. Kyllä me mennään vaan nyt pelaamaan tuolla jengillä mitä on, mutta. Pari viikkoa kun ei käynyt hutissa, niin täällä kyllä paljon ehtii muuttua kieltämättä. Ja ennen kuin avataan toi fantasy-kortti, niin täällä on tullut muitakin kortteja. Täällä on uutta 86 Crosby, 86 Nylander, 87 Verenski. Täällä oli mun mielestä Jaromir Jaager, 86 Marchand. Joo, 86 Jaageri, siis vitsi olisi fiilistä paljon. Kotkaniemessä saisi 85. Täällä on vaikka minkä näköistä korttia, mutta nämä fantasythän on nyt niin kuin. Näähän on vuoden parhaita kortteja. Ja tää on hyvä, että mä sain yhden tämmösen. Tää Fantasy-eventtihän oli ihan käsittämättömän kallis. Eli Fantasy-pelaaja, aina kun IRL:ssä Fantasy-pelaaja tekee maalin, sen overall nousee tähän peliin. Ja mä otin nimenomaan Atlantin divisioonasta. Eli se divisioona, missä on Toronto, Florida ja kumppanit, koska mä haluan Anton Lundelin. Alright, se olisi kyllä siisti, jos sais tän. Sais tän tosta noin. Mikä toi yllätys on? Se on tää fantasy-pakka. Ja hei, vielä ennen kuin avataan tää, niin kuin tiedätte, joka huttilives tänä vuonna, niin rangaistushäviöstä, tässä on tämän liven rangaistukset, sit kun lähdetään pelaamaan. Tabasco-shotti, se olisi ikävä, mä menen nimittäin huomenna aamu jäille. Tabasco-shotti voisi vähän painaa mahassa pelaajan pikamyynti kokoonpanosta randomilla. Sitten on 2 giveawayta, näin nyt Tessille rangaistuksia, mutta teille ei jotain kivaa, jos tulee häviö. Eli Eki NHL 25 pelipaita. Näytän. Täällä näin. Tää lähtee giveawayhin. Ja sit Foodora 15 € lahjakortti. Kans giveawayhin. Ja Prosessi-veskari seuraavan peli. Se on vika-rangaistus. Eli joku noista rangaistuksista arvotaan, jos tulee häviö. Mutta eihän mitään häviöitä ole tulossa, koska hei, 20-0 HUT Champs kyllä te tiedätte. Mut nyt, Fantasy Hockey. Ootteko te valmiit? Onks tää hyvä? En mä tiedä, onks tää tupla-V-chatti? Mulla ei ole mitään käsitystä. Björkstedt 80, se vaikuttaa ihan hyvältä. Mä en oo ihan täsmälleen varma, ketä kaikkea mä olisin voinut saada tosta. Mitä chatti sanoo? Iso L. Oh no. Mut tuntuu, että Björkstedt tekee 19 maalia, se on 99. Eli luulisin, että noita pönttöjä voisi tulla suht nopeasti. No joo, tanskalainen. Ei oo mikään isoin fiiliskortti ehkä. Pelataanpa 1-3 kentässä. Se kyllä tekee kyllä pönttöjä, mutta olisi tuolla ollut parempiakin. Hemmetti. Käydään nyt katsomaan. Mä tiedän, että se Lundell olisi varmaan ollut se paras. Mahdollinen. Mä nyt säästelin 2 viikkoa striimiä sitten, että saa ton auki. Fantasy Hockey. Niin, Raili olisi ollut jo 85, Lundell olisi ollut jo 85 Atlantista. Gallagher, joo. No eikö tää Björkstedt nyt niin huonoa? En mä tiedä, chatti huutaa farssia, mutta mun mielestä oli ihan ok. Mut hei, alright, mennään Jesse Puljärven johdolla vuoden toiset HUT-mestarit. Siis
Kyllä mä nyt sanon. Meidän ekat Hood Champsit, niin päättyykö meillä 17-3? Niin. Kyllä mä sanoin, että suoraan hypätään siihen vaikeampaan mahdolliseen tavoitteeseen 20 voittoa. 20 voittoa on aina kun mä oon pelaamassa, niin se on pakko olla se tavoite. Okei, mitä mä pääsen sinne Hood Champsiin pelaamaan? Kilpailullinen, tosta, arvopeli, mestarit, noin, 20 peliä käytettävissä. Let's go boys. Jengi pitäisi olla, ei ole ehkä ihan yhtä niin hyvä jengi kuin oli niissä ekois Hood Champseissa verrattuna muihin pelaajiin, koska mulla ei ole jengi oikein kehittynyt, paitsi toi Puljujärvi totta kai, mutta muilla sit varmaan vähän enemmänkin. Mut Puljuhan on ihan, tiedäksä, se... Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Puljuhan on vähän niinku 4 pelaajaa upgrade samalla. Sä oot +6 overall, jos sä oot Crosby. Joo, mä tiedän, että täällä on jotain uusia plussia. Mä nyt haluan vaan mennä pelaamaan. Mulla on 2 liveä aikaa, nimittäin pelaan nää Hood Champsit loppuun. Eli nyt torstaina striimi ja sit sunnuntai-iltana striimi. Ja näissä 2 livessä pitää saada Hood Champsit pelattua. Eli tää live ja sit se sunnuntai varsinkin tulee olemaan pitkä. Kauan striimaat. Ihan vähintään pari tuntia. Noniin, Tuksu ekana vastas. Alright. Eiköhän mennä. Eikä Crosby ylisät +6. No niin, no Eichel ja Nylanderhan mulla olisi valmiina. Mut mä en tiedä kuinka vaikea joku Crosby olisi sieltä duunailla. Noniin, hei! Eiköhän mennä. Pitkän tauon jälkeen. Saa nähdä mikä on vire. Totta kai tosta noin 1,5 viikkoa sitten niin mä voitin 2v2-turrauksessa Niken kanssa vähän massia, että se on viimeinen kerta, kun mä oon pelannut tälleen hikisesti niin sanotusti. Kyllä mä sanoin, että tahutti. No Bia Pro menee kyllä aika hikiseksi, täytyy sanoa välillä. Ja sinne Vondra, aika hyvä haku ohi suoraan. Partner, otetaan suoraan alaspäin. Ei pääse ohi tosta. Ei todellakaan, just näin. Loistava puolustus. Näin, ei päästä vihuun mihinkään. Daukti Thorntonille. Hyvä breikki, oisko tohon Nylille. Faber, Vondra, Daukti, Faber ja Rannet ohi. Nyli. Vanha-aikaisella. Miten ei laita? Perhana. Mun pitää laittaa taas rekordi tohon mun facecamiin. Näette missä mennään aina Hood Champsissa. Laitan sen tän pelin jälkeen. Faber, oisko tohon Roenikille? Ohan se. Jeremy Roenik. Ja takatolppa. Nythän on tullut päivityskin tässä ihan pari päivää sitten. Mä en oo pelannut tämän päivityksen jälkeen. Et jännä nähdä mitä se on muovannut juttuja. Jos on. Miten te ootte huomannut? Ootteko te huomannut patches mitään? Tippuuko ästät sun mielestä harjakärjestä vielä? Tippuu. Just fiilistelin sun 20-0 ainoa vaihtoehto viimeisestä videoa. Oli kontsaa edelleen. Oi. Viime vuoden viimeiset Hood Champsit, ketkä muistaa? 19-0 ja viimeinen peli jatkoajalla turpa. Se kyllä sattuu. Pulju, ei laita. Se on oikeesti ihan katastrofi. Siitä asti kun mä oon vaihtunut tekemään kontenttia suomeksi, mä en oo ikinä saanut 20-0. Se on ihan käsittämätöntä. Matthews. Mut is it time, Pulju? Is it time? Puljun johdolla me mennään 20-0. Anteeksi, mitä toi Ottinger tekee tuolla? No, ei ainakaan mennyt sisään. Se on tärkeää. Okei, nyt vuotaa kyllä. Nyt vuotaa keskusta. Toi oikeesti, silloin kun sä oot ylivoimalla, niin toi on yllättävän vaikea toi puolustaminen. Ja Matthews painaa. Pahalta tuntuu, kun Matthews laittaa sua vastaan. Sä oot laitettu Laineen takas kokoonpanoon, kun nykyään voi olla useampiakin kapteenin jengissä. Joo, näin mä ymmärsin, mut hei. Mulla on Puljusi ottanut Laineen paikat Chicago-kentässä. Eihän Laine mahu mihinkään enää. Ei se nyt Teemun tilalle mene 4. Teemu. Mä sain muuten sen 85 Zetterbergin siitä ekasta Hood Champsista, Hood mestareista. Niin ei niinku... Mulla ei ole sitten jengissä. Ei oo mitään paikkaa, mihin Zetterberg menee. Ei mitään paikkaa. Mä nyt annan se olla kokoelmassa, jos tulee jossain vaiheessa käyttöön. Syvä.
Kontra. Ylander. Roenikki. Ja Roenikki etuse. Ja mitä tolpassa? Toi ei käsittämätöntä, kuinka paljon tolppia tässä pelissä tulee. Se on ihan sairasta. Kontra. Välistä vaan. No, miten ei pasta saanut tota. Marneri seinille. Ei tuu sieltä. Ja Aikel. Ai, yritin siihen Aikelille, jos jostain jaloista tulisi. Ei tullut. Tämäkään voi, loistava taklaus. Ei mene tosta. Hyvä puolustus, no niin, sit tarvitaan vaihto. 4. kenttä. Eka peli heti ollaan vaikeuksissa. No, ei jumalauta. On kyllä tatsi hukas, täytyy sanoa. Tää on niin helppoa kuin ennen, että pidät vaan viikon breikiä ja sit tulet niinku lätkii tänne. Mitä Sauno sanoit? Ei. Ei jumalautaa. No niin. Oona tuli juttelemaan ihan fokus. Heitä kaverille tyhjiä. Ja 2-0 saman tien. Ei voi eka peli hävitä ihan oikeesti nyt. Fokus. Ei me hävitä. Aina voi ottaa pari eteen. Nikekikkaa voittamaton RS2 aikaisessa finaaleissa sanottiin. Annettiin vaan vähän eteen ja sit tultiin takaa ohi. Se on kivempaa tuoda takaa ohi. Otetaan ykkösketju tähän. Lyli. Ja mikä koppi, kaveri Ottinger. Terve. Se oli hyvä haku. Seuraava menee. 0-20 unelma elää. Noniin. Onko susta tullut vanha, kun ei lähde enää heti? Yksi erä lämpö. Tästä työnnetään. Ja vihu lukee kun kirjaa. Mitä mä nyt heilun täällä? Heilun kuin heinämies, hyvä koppi. No, tää oli aivan surkea erä kyllä. Ei voi mitään muuta sanoa kyllä tohon suorittamiseen. Suunta ylöspäin. Legendan mukaan eka peliä ei lasketa. Valitettavasti EA on eri mieltä. Noni. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Mitään yli? Pari tonttiin yli. Ei oo laittanut vaan. Kerro Horton. Hyvä. Miestä seinille. Näin. Ja kakkoskenttä. Mä lupaan maalin tässä vaiheessa. Sinne Faberille. Tästä on Roenikin hyvän näköinen. Olisiko pulju? Ei. Taisi kiekko. Tää kyllä alistaa mua tää äijä niin pahasti tällä hetkellä. Mä oon niinku aivan helisemässä täällä. Tiedän mitä päitä pitäis olla. Okei, nyt otetaan aika lisää. Herran jestas, 3-0. Otetaan mä nyt kokeilen vähän herätellä. Mä vaihdan yläpuolikuvakulma. Katsotaan vähän ylempää. Tiedän mihin suuntaan vihu menee. Rangaistusta vaan. Ei mä voita tätä peliä vielä. Ei tässä oo mitään hätä. Parantaa pitää. Tykkääkö chatti muuten katsoa enemmän täältä korkealta vai tosta vähän matalemmalta? Pulju. Ja Teuva. Arvoinen kyllä siihen. Ja Teuvo. Älä vedä rystyltä, Teuvo, hei. Tää on vähän huono karvaus tuossa. Nope, ei tuu sieltä. Ja lätty.
Pulju! Ja ei tee puljukaa tosta. Ja Roenik, älä nyt jaksa. Hei, näistä paikoista pitää pystyä tekemään, jos haluaa voittaa näitä otteluita. Hirveellä hanalla Vauttinger tarvitaan. Mä heitän kaverille taas tyhjiä. Okei, otetaan ykkösketju takas. Puolet pelistä jäljellä vielä. Jos tää ei pystyy puoleen peliin tekemään 3 maalia mua vastaan, niin ei pysty mäkin. Olisiko Konralle. Sitten mennään. Anna vaan. En pääse mihinkään. Perkele. Padaukti. Hieno. Tää on kyllä ihan hirveetä matsia tällä hetkellä. Taas 3. ketju. Hieno Lindholm. Hei! Tuomari. Matthews! No älä nyt viitti! Pakko se on mennä kohta. Aikka saa Teemun kiinni, just näin. Otas tohon keskelle. Näin, Lindholm. Noin ja suoraan vihulle lapaa. Back up. 4 ei kyllä salli enää, sen mäkin hyväksyn jo. Tai 3 on ihan tehtävissä. 3 tekee vaikka yhteen vaihtoon. Oho, niin vihu menee. Mulla on takiskin. Vauttinger, iso koppe. Tarvitaan vaihtanutta. 4. ketju. Oisko 4? Teemun johdolla. No niin Teemu, käy sanattaa 1. Teemu. Ei jumalauta, Teemu menettää kiekko. Otas tohon. Ja pakki. Ei. Ja sekin jää. Se on 3-0 tappio-asemassa viimeiseen erään. Mitäs motivaatio me keksitään täältä näin? No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Ja tää korkeakuvakulma on lähtenyt kyllä yhtä. Ja sävit, niin tuleeko rangaistus? Joka häviös tänä vuonna tulee hutisrangaistus. Missä sä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Noni, kamo! Ja sieltä. Eka vaihto olisi kova tehdä nyt. Ja Ponra, nyt on hyvän näkö. Ei voi jäädä siihen! Oh my god. Siis... Tämä on näin helisemässä täällä puolustuspäässä. Ihan uskomatonta. Ylander. Thornton. Aika kivan näköistä tulee Jumbojoe. Ota takas. Ja en saa Ponrallekaan pelattua tohon noin. Hyvä pelastus. Noniin, kakkoskenttä. Mistä me löydetään? Onko Teuvo siinä välissä? Onko? Turbo Teuvo. Pikku movementilla. Hyvä Teuvo! Mistä löytyy? Onko Isit Time pulju? En pääse. Hyvin kyllä puolustaa kaverita. Hyvin on kyllä pelannut muutenkin. Siis mä oon ollut... Vihu ansaitsee tän 3-0 johon. Ehkä mä jonkun maalin tästä paikasta olisin voinut tehdä, mutta mä oon ollut kyllä paljon huonompi tässä pelissä. Kaveri rupee pelaa jo futista. Lähtee omiin pelaa kelloa. Otetaan Noniin, ja sekin menee ohi. Herran jästäs. Taitaa 20-0 Dreami loppuu aika lyhyen. Hyvä. Ja sit mennään. Hyvä aika. Nyt on aika nätti tää avaus. 10 minä kellossa. Tarvitaan nopeat ratkaisuja nyt.
Matthews, etukulma. Noniin Matthews, come on, täältä tullaan chatti, täältä tullaan. Heitäs tähän vaan uploadeja. Uskotteko kotona? Big boys need to be big boys. Mä tuun tän pelin vielä, me tullaan tää matsi vielä. Ei mitään hätää vielä, ei mitään hätää. Tosta noin. Agre. Tähän vaihtoon seuraava, neloskentti. Hieno puolustus. Peli vaan. Ei vitsi, mitä? Hieno, just näin. Ja Karsso. Kato kun vihu hassaata. Ja mihin toi syöttö lähtee? Ei herran jumala. Ei tuu. Noniin. Ja ykköskenttä. Miten kaikki kentät on hapoilla nyt? Honra. Oi, ja jostain kimmokkea. Mä sanoin, mä tuun vielä. Näin tässä aina käy oikeesti, joka kerta. Joka ikinen kerta. Boys need to be big boys. Heidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Mä en tiedä mistä mailasta toi meni, mutta otetaan vastaan. Ja vihu on ihan helisemäs nyt. Ihan helisemäs yhtäkkiä. Ja sieltä tullaan. Onko Matthews pelitasoihin? Onko näin? Ei mitään helvettiä. Erik Lindroos, terve. En saa kiekkoa pois. Ei mitään. Paljon aikaa vielä. Mä sain nyt flown päälle. Ei voi estää! Kiitos paljon Donatasta. Katon ihan kohta. Onko Champion 15 kolun Victory Pack ja 12 kortin Mega Pack ero miten paljon tai mitä niistä saa? Nyt en kyllä osaa sanoa yhtään. Katsotaan pelin jälkeen. Hassi. Ei oo paitsio tuomari, hei varri. Erotuomari, missä täällä on erotuomari tarkkailija? Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? No niin, 2.30 kellos. Ei vitsi. Piti vähän pakottaa, on niin vähän aikaa. Jollain säkään se olisi voinut tulla sieltä. Vapain. Vai pitäis olla se kiekko? Vielä olisi aikaa 50 sekkaa. Se on vielä hidas 50 sekkaa. Siihen ehtii rakentaa hirsimökin siinä ajassa. Tää vihi on kyllä hyvin pelannut aikaa koko aika johossa, että se on silleen vaikeet. Hieno. Ja tästä hyökkäyksestä maali. Tästä hyökkäyksestä tehdään maali, niin me voitetaan tää peli. Otetaan tohon noin. Ai Jussi yli oli. Okei, nyt ei taida riittää enää. Vai riittääkö? Tortto. Spinorama. Väkisin sinne luukulle. Ei riitä. Näinkö se päättyy? Kyllä, ensimmäisestä Hutchins-pelistä häviö. Ai, kolmosera oli vähän parempaa, mutta vihu oli kyllä paljon parempi tohon peliin. Ei voi mitään. Ekas matsi heti turpa. Hyvin kyllä pelas vastustaja. Jaas, se on muuten saman tien rangaistusruletti sitten. Okei, mä laitan ruletin kuntoon, niin katsotaan mikä sieltä tulee. 0 ja 20, jees. No, mennään 19 yhdellä sitten. Randomizer. Random wheel. Kunhan nyt ei tuu sitä tabasco-shotteja, koska tosiaan mä oon menossa niinku jäille tossa 12 tunnin päästä. Itse asiassa täsmälleen 12 tunnin päästä. Et jos on maha vähän hellänä siellä, niin se ei välttämättä nappaisi. Okei, otetaan Tabasco, shot,
Sitten, no giveawayt on kivoja, koska se on niinku teille tommosia kivoja juttuja. Eihän ne nyt ole mitään rangaistuksia. Siis Foodora 15 € lahjakortti, niin se olisi ihan paras. Pelaajan pikamyynti. Random. Sitten on giveaway. Ekipaita. Tai sitten giveaway. Foodora lahjakortti. Ja sitten vielä viimeinen on Pronssi MB seuraavaan peliin. Toi olisi kyllä ikävä. Sitten olisi oikeasti 2-0 startti varmaan. 0-2 siis. Jes, otetaan toi. Näin. Alright, katsotaan mikä tulee. Chatti valmiina. Oh. Click to spin. Ei Tabascoa. Siis kaikki muut paitsi Tabasco. Se oli näin lähellä. Se oli näin lähellä. Hyi helvetti. Hyi mun sydän oikeesti pysähtyy äsken. 0 ja 20 tulos. Jep, oikein nyt alkaa häviökierre. Se on kyllä ihan totta. Pronssi MP. Katsotaan ketä meillä on kokoelmassa. 0-2 ja uusi rulla. No se tos onkin vähän huono tossa Pronssi MVs, kun se yleensä meinaa sitä, että sitten seuraavakin peli on niinku todennäköisemmin häviö. Tuplaruletti on mahdollista, mutta katsotaan pelaajat. Mitäs me laitetaan? Me laitetaan Ei, sori, hetkinen. Kätisyys. Ei kun mitä vittua. Sori, mä oon ihan pihalla täällä. MB, noin. Ja kaupattavuus on... Missä se kulta on? Mä oon niinku ihan pihalla täällä hutis nykyään. Sitä on ihan käsittämätöntä. Ei se tuo. Lainatyyppi. Kokoelmatyyppi. Eikö täällä voi hakea erikseen pronssikortteja enää vai eikö mä vaan löytänyt? Eihän mulla ole pronssiveskareita. Mun pitää käydä ostaa pronssiveskari. Tarvit noita uusia kortteja joukkueeseen. Niin varmaan tarviskin, mutta mulla ei nyt aikaa katsoa niitä. Mun pitää pelata. Mulla on oikeesti 2 striimiä aikaa pelaa nää koko HUT Champsit tällä viikolla. Sitten katsotaan tän Champsin jälkeen jengiä paremmin. Mutta jengi ei vakuuttanut ekas pelissä. Mutta oli kyllä miehessäkin vika. Oli siis aivan katastrofipeli, jos niinku rehellisiä ollaan. Siis ihan hirveä. Täällä ei pysty enää hakemaan pronssipelaajia erikseen. Siis mistä tää johtuu? Pienin on 74 overall. Okei, katsotaan se. Eli kokonaisuus. Ei oo pronssipelaajia. Mitä? Niitä ei ole. What? Okei, anteeksi. Eli 74 on pienin. No mennään sillä sitten. Sulla on toi Vol 74. Joo, no mennään sillä sitten. Se saa olla pronssiveska. Okei, mä en tiennyt, että tässä pelissä ei pronssipelaajia. Aina oppii uutta. Rahantuloa ei voi estää! Mitä kävi toinen NHC, kun eiks niitä joukkueita ollut 2? Hävisin juuri, iso kiitos 2 eurosta. No en kyllä osaa nyt sanoa. En osaa sanoa. Sun pitää NHC-tyypiltä kysyä. Ehkä jengi on ollut vähän vähemmän nyt jäillä ja on silleen se. Hei, täällä on 72 overall maalivahti. Abri-levy menee kyllä ihan pronssiveskasta. Mimmi sinne pönttöön. Hei, joku niin hävisi juuri laittoi se 5 euron donaten tossa aikaisemmin. Iso kiitos hävisi juuri 5 euron lahjoituksesta. Oli niin fokus peliä, että unohdin tuon. Onko Champion 15 ollut Victory Pack ja 12 kortin Megapack eroa mitenkään? Mä en oo avannut kuin se 15 ollut Victory Packin. Se taisi olla 1/83. Se ei ollut edes kauhean hyvä. Mä en tiedä mitä siitä Megapackista saa. Mä vaihan vähän kanssa taktiikoita. Ihan farsi toi äskeinen peli. Mä laitan takas ton maaliedusta. Mä oon pelannut paremmin sillä, että mulla on 1 ja 4 maaliedusta tai 2 ja 3 maalin takaa. Pakkiparit on ihan hyviä noin. Joo, nää on varmaan ihan hyviä noin. Mä laitan... No ei laita karvoista.
Aggressiivinen 3 ei missään nimessä. Otetaan nyt vahvan puolen nousu ja avoinna pysyminen. Vähän pikkumuutoksia. Otetaan vähän näitä, mulla on vähän mennyt näitä kommentteja ohi. Raipe kun lopetti uran, niin siltä kysyttiin, miten teit yli 1000 pistettä ura-aikana, niin sanoi, että sattu pomppii. No se on Raipe. Nöyrä Raipe. Megapakko huono. Toisesta saa 283, toisesta saa 1. Laita se rekordi. Totta. Joo, laitetaan rekordi nyt tähän ruutuun. Näyttä sen. Eli teksti. Noin. Record. Että aina jos tuutte vaikka striimistä. Jos kelailette liveä vaikka jälkikäteen, tai sit jos tuutte liveä niin välillä kattoo ja sit lähdette pois ja tuutte takaisin, niin tää on kyllä hyvä, että Jamsissa sit tiedätte aina mikä rekordi mulla. Mikä tää 20-0 on? Onks mä liian paska nykyään siihen 20-0? Eiks riitä enää? Ihan uskomatonta. Ennen nää oli ihan arkipäivää, nykyään niinku hirveä. Ihan käsittämättä. Mulla pitäisi olla hyvät jengitkin. Ei niinku... Tää on ihan sairasta. Tarvii vaan Nikke Dangelsin pariksi, niin se kantaa sut voittaa turnauksia, mutta ei oo itelle enää mitään annettavaa. Reunaviiva tohon noin, yes. Heitäs tommonen musta tausta tohon, noin. Reunaviivan koko. Tommonen 10, noin. Sitten heitetään se tänne. Yes. Näin. Ei uskokaa, MM-kisat jos tulee vielä, I'm back. Totta kai se ei oikeasti, se ei ole mistään muusta kuin ajankäytöstä kiinni, näin mä aina sanon. Ei se ikä vaikuta, se on se ajankäyttö, se vaikuttaa. Heitäänkö me tonne Matthewsin päälle toi rekordi? Tonne. Mutta ei se nyt voi Matthewsin päällä olla, mä heitän se tohon, onko se tossa alhaalla hyvä? Eikö se ole tossa aika hyvä? Se on kyllä aika ruma tossa. Ehkä se on täällä para. Sitä ei kyllä näy tosta kunnolla. Ootas nyt hetki. Me voidaan kyllä hakea tota peliä. Pikeä yläkulma. Mä voisin laittaa sen kyllä ihan tänne, tiiäks? Tänne näin. Näin. Sunny Yuan Sharks. Niin ja mulla on se 72 overall veskari. Katsotaan mitä tapahtuu. Oh no. Joo, mä pidän sen tuolla. Jes, toinen mats. Ei, nyt pitää herätä. Nyt oikeesti. Kuka täällä oikein pelleilee? Nyt ei pelleillä, nyt laitetaan kiekko uuni. Sunny Yuan Sharksille, jos tulee häviö, niin mä oon washed. Ei osaa aloittaakaan enää. Mulla on siis, mä oon tekemässä tutorial-videot, mitä olla hyvä NHL 26, mutta eihän mä voi semmosia tehdä oikeesti tätä menoa enää. Ei nyt asennetta. Kato, mulla on ihan hullu veska, 72 overall. Toihan vie Ottingerin pelipaikan. Ponra. Faber. Daukti. Nylander. Horton. Oisko one-timer ja Ponra? Saman tien hyvältä tonti. Fytsörikää tässä siitä. Entä? Jes, oisko Roenikilt viivaa ja sitten kaveri sitoo. Oisa se pitänyt arvata. Ei tuu. Ei mihinkään, jes. Sitten Roenik. Jeremy. Siitä yritin leikkaa ja laittaa räpylälle. Aika kivan näköinen, mutta ei uppi. Siinä oli hyvä syöttely. Nice. Karsa. Ja Dali. Karsa. Kiekko liikkeelle. Dalin. Ja Roenikin. Lätty se takikselle. Kato kun se putoo. Tervee. Oho. Se on semmonen vanhan liiton lätty. Nice. Ja yli. Spinorama. Ei lähde Spinari. Hullier. Hieno. Ja Torton. Ja Joe Torton. Yritin Datsuk-flippiä. Ei voi lähteä 0-1 rekordilla lähteä hakemaan Datsuk-flippiä läpi, jos 0-0 tilanteessa. Nyt oli ylimielinen. On
Ei saa. Ei. Ei näin. Hieno Faber. Ja pakki. Nyt pitäis mennä tosta Matthewsin välistä. Ilmaveivi. Oi, mitä? Ilmaveivin kanssa kyllä sama juttu. Ei varmaan noitakaan saa hakea 0-1 rekordilla. Ja Drew Doughty. No niin, nyt on paljon paremman näköistä tekemistä. On kyllä paljon huonompi vihukin. Joo, patchissa ilmeisesti muutettiin noita lättyjä. Pystyy vetää pienempiä lättyjä. Joo, mä onneksi. Se oli mun eka palaute, kun mä pelasin tätä peliä, että lätyt lähtee niinku kilometrin kovuudella aina. Hieno. Joo, ei vihusta ei oo yhtään mihinkään tässä matsissa. San Juan Sharks on ihan... Joo, kato nyt. Matthews tulee. Ja tää Matthewsinkin jakko. Pasternakilla. Nyt Matthews taistelee se kika sieltä. Hieno. Hyvä Faber. Tansu. Ei voi Mikke menettää siihen. Hei, mitä? Nyt vähän siis asennetta siihen karvauspeliin. Joka äijä. Siis mitä tää tyyppi tekee? Siis mitä tää duunaa tää äijä? Oikeesti. Mitä täällä tapahtuu? Nyt on kyllä vähän hätä. Siis tää kaveri vaan syöttelee niinku omiin koko aika. Mikä juttu tää on? Kuka täällä oikein pelleilee? Hieno. Ja sitten viereen. Puljujärvi! Kieli ulos vaan. Ja arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille! Ihan sairas pulju. Is it time? Is it time? It is. 140 tonnin Jesse Puljujärvi on se. Jesse Puljujärvi. Vitsi mä oon syttynyt, mun algoritmi rakastaa puljuvideot. Mun TikTok-algoritmi... No mutta ruvennut seuraa TikTokia, se on huono tapa, ei vitsi. Mut niinku mulla on ruvennut tulee näitä puljuvideoita sinne. Mä näen jokaisen puljukieliremiksen sinne. Sit jengi tägäilee mua vielä niin. Aina piristyy päivä, kun mä näen puljuja. Ja Ponra... On. Kaunistaa. Onko kenkälaatikko? Tammisen kenkälaatikko. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Kävi kyllä silleen vähän tuuri, kuka tuli vastaan niinku tossa Bronze MV-haasteesta. Kauan se KEH 30-koodi on voimassa? Joo hei, siis Espoo antoi vaan mun seuraajille KEH 30-koodilla 30% alennuksen. Siis huomiseen HIFKI Espoo-peliin. Niin käykää siis kokeilemaan, toimiiko vielä. Mulle vaan sanottiin, että rajoitetun ajan, ei muuta. Toivottavasti se on vielä voimassa. Mut kaikkiin lippuihin siihen matsiin -30 €. Koodilla KEH 30. Milloin Puljun kanssa NRI? Se olisi kyllä ihan siis uskomatonta. Kesä on varmaan paras aika, kun se on varmaan Suomessa silloin. Pitäis laida Pulju DM. Mä vielä tiedän, mitä Pulju on nähnyt niinku tolleen somesta ja näin, et senkaan lentäis juttu. Se on jotenkin niin chilli oleva tyyppi. Pelataan NRiä vastakkain, ne molemmat on. Ei vittu, se olisi siis ihan uskomaton. Yli. Hei! Onhan toi nyt pakko olla rankkari. Mikä täällä meininki just tuli saunasta? Huono.
Hävisi ekan matsi Hood Champseis. Ihan katastrofi. Ei mitään, ihan hyvä fiilis. Siis hauska livetellä iltasi. Vähän erilainen. Vähän erilainen. Voittavaa veskaa kato vaihtaa. Just. Mitäs me keksitään? Mä olin äsken tekemässä tuota reverse toe dragia, niin tehdä sama. Anteeks, näittekö tekin ton puolimaaliin tyhjän tuon räpyläpuolella? Ja muka saa kiinni. Selvä. Nyt Torto alasta aloitus. Ei. Kaveri tekee nyt kämmen työntöä, siis onpa jotenkin hämmentävää. Ja yli. Konra. Laittaa Carssonille. Erik Karssa. Hei! Auttakaa nyt joku tätä Sadioseeta. Mä ostin jo liput HIFK Espoo-peliin siitä. Ostit VIP-lipu. Oho, kova. Kova. Mitä mieltä sarjakärkin joukkueesta? Ai liigassa? Ai ässät vai? No en tiedä, yllätys. Mitä muut voi sanoa? Yhtä ässien-peliä en oo kattonut, niin en osaa yhtään sanoa mitä siellä on. Ketkä siellä dominoi. Ja Teemu. Teemun tontilla. Ja Teemu vetää Teemun tontilta ohi. No, ja Roedikki. Rupeisiko riittää vihulle pikkuun? Voittavaa kokoonpanoa ei vaihdeta. No niin, kyllä. Kyllä toi 72 on verran veskari. Kyllä se lähtee sieltä. Okei. Hieno. Aikel. Ja Jack Aikel. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. No ihan eri vire päällä kuin ekas pelissä. On kyllä ihan eri vihukia. Luulin ekaksi tätä nauhoitteeksi, mutta hyvä, että on iltalive. Mennään iltasadusta hyvin. Noniin. Hyvää iltasatua teille. Voitte sänkyys vähän kuunnella, laittaa mut siihen korvan juureen. On aika kiva, eikö niin? Kuka ei halua sängyys kuunnella meikäläisen ääntä? Matthews. Viiva, Daukti. Mihin lähti veto? Kuka toi kaverin veskari on? Denaltti. Näyttää aika pitkältä ainakin. Ei se mitään kiinni saa. No Jyppi kakkosen ei nyt ole niin iso yllätys oikeasti niin kuin ennen kauden alkuun. Mun mielestä Jypistä sellainen kauttakin, että on hyvä. Ja mitä jos on tämmönen ja sytyttää siellä pukuhuoneet oikeasti? No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Niin miten sä et vois olla voittamat matseja? Tässä on kyllä yllätys. Ja no HIFKillä nyt on vaan loukit. Oikeesti mä laitan HIFKin menestyksen aivan 100% loukkeen piikki. Ei oikeesti. Jos sulla on niin monta kärkipelaajaa sivussa, niin että sä nyt voikaan pärjätä. Mut toi Ilves on kyllä. Mä en tiedä. Kertokaa joku Ilves-fani, mitä siellä Ilveksessä tapahtuu. Itse aina nukahdan sun ääneen. Ihana. En tiedä mikä teet vaimaa. Eteen. Siis tää levi on ihan sairas. Mikä... Ei oikeesti, mun pitää lopettaa tää. Mikä tää juttu, että mä heitän aina vihuille tyhjiä? Miettii niinku äskeinenkin peli oli 3-2 jäljellä, niin miettikää, että sekin olisi ollut 2-2, jos mä heittäis kaverille veskarille. Siis toi pitää lopettaa toi perseily. Aina pidetään veskarilla jatkossa. Huono kyllä. Joo, Espoolla peli huomenna, kyllä. Ja hei, huomenna mä tuun vetää pregame live, samanlaisen kuin viime viikolla Tampereelta, niin huomenna Espoosta. Et tulkaa mestoille, se on 5-6 se live. Live sitten. Nyli. Oh. Oi, kun sä oot likainen jätkää. Hyi olkoon Nylander, YouTubettaja on. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. On ylimielinen! On niin, ottaako viulun
siihen vielä Eetto jäi ja aivan elukka. Aivan elukka. Täällä yksi epätoivoinen IFK-fani. No. Mut hei, mä jotenkin fiilaan HIFKin tilanne. Ei siis, mistä taas jengistä olisi noin paljon loukkaantumisia, niin mitä sä voit tehdä oikeesti? Kuinka paljon HIFKilla on niitä pelaajapudjettia loukkaantumista listalla? Aika vaikea tilanne. Ei tuu. Just näin. Pasternak. Aika kivan näköisesti. Kutia vaan. 6-1. Tämä on ryöpytystä. Se ei ole isku vyön alle. Se on isku maaliin. Siis mä en jaksa, että täällä chatissa on varmaan niinku jonkun verran jengi, jotka ei ole syntyneet 2011. Siis miettikää nyt. Bratislava MM-kulta. Mikael Granlundin ilmaveivi. Siis, täällä on oikeasti chatissa jengi, jotka ei muista noita juttuja. Ilveksellä on niin kovat paineet, ettei osaa keskittyä. Lisäksi muukalaislegioona identiteetti haussa, kuitenkin klassinen työväen seura kyseessä. Niin, no siis, olihan Ilveksellä muutoksia, mutta kyllähän niillä pysyi aikalaisen runko kuitenkin. Freeman lähti ja Suomi lähti, mutta tuli sinne tilallekin Jasekkiin ja ketä kaikkea. En mä tiedä. Mun mielestä Ilves näytti paperilla vähintään yhtä hyvät kuin viime vuonna, niin jotenkin outo tilanne. Ilveksissä on sisäpiiriongelmia, mitkä näkyy pelaajissa myös. Hei, mitäs ongelmia siellä on? Mä en komppaa että Ilveksen kaikki parhaat lähti, sinne tuli tilallekin ukko. Huomisen tulosveikkaus. Kyllä Espoon pitää hoitaa se matsi. Pakko hoitaa. HIFK on ollut niin ongelmissa. Mutta en mä usko, että se helpolla tulee. Mä sanon, että 3-2 Espoo varsinaisella kuitenkin. Mä muistan kanssa 2011. Ruotsin 1 maalin jälkeen Iskä vähän luovutti. Ei saa, hei, mitä? Pääjärvi yllättää Vehasen. Ei saa luovuttaa sen jälkeen. Vastaan Jamalilla. Mitä tää on tullut? Diidadi. No, käsi. Nyli. Nättiä. Oi. Siis nyt tää Nylander on ihan elukka. Olisit Nyli viime peli tehnyt tämmösiä uuneja. Onpa vaikee peli. Pääjärvi yllättää Vehasen. On kattonut replayt tubesta, mutta 2013. Joo, no se on hyvä. Samalla lailla mä oon kattonut sen 95. Sun 99, niin kyllä se on niinku... Kyllä se on suomalaisen lätkäfani, niin yleissivistystä olla kattonut noin kaikki. Vaikka tubesta sit jälkikäteen. MM-finaali 2014. Käynyt mieleen. Niin se oli se Venäjää vastaan. Joo. Tuomarit oli aika iso osa sitä peliä, mitä mä muistelen. Ja Malkkin oli siis aivan yli. Malkkin oli varmaan maailman paras jääkiekkoilija silloin. Hieno. Se taisi olla just se peli, missä sen olisi pitänyt lentää pihalle. Ehkä siihen ei tarvii lähteä. Oon kattonut kaikki kultapelit livenä. Kova. Ei, mut koppikieli on englanti. Ei oo omia junnuja edustuksessa kunnolla, niin nyt puhutaan Ilveksestä ilmeisesti. Identiteetti sekaisin. Lisäksi bronssin saavuttaminen lähinnä pettymys. Ilmapiiri on kireä ja näkyy kentällä. Okei. Tästä tuli hyvä. Olisiko Pääjärvi yllättää Vehasen klippi soundboardissa? No ei joo! Kyllä mulla on nyt niinku taas vuoden mittaan, kun menty pidemmälle, niin kyllä mä oon huomannut, että mulla on semmosia pieniä puutoksia täällä.
Moro Miro. Siis mä luulen, että täältä 80% ei ole kattonut MM95 livellä. Ei riitä edes 90%. 95%, en tiedä. Pulujärvi. Siis jos oot kattonut MM95 livenä, niin sä oot ollut vähintään niinku 90 syntynyt aika lailla. Sä oot niinku vähintään... Sä oot vähintään semmonen 35. Kyllä siitäkin rupee aikaa nimittäin olemaan. Siellä vedetään valssia katsomassa. Daalin. Konralle. Tää mennyt kyllä ihan läpsytelles nyt tää peli. Vihu on taistelu väkisin. Mut kiva. Tää on ollut itellekin tämmönen hyvä itseluottamuspeli äskeisen katastrofin jälkeen, niin saada vähän hyökkäyspeliä kuntoon. Hyökkäyspeli oli kuitenkin sen verran huonoa tohon äsken. MP Jukureiden alkukausi. Jukuritkin on yllättänyt mut kyllä. Mä silti luulen, että Jukurit on karsinnoissa. Onks toi hot take? Onks toi hot take? Katsotaan muuten. Nyt ettei katsoa 7 pelisarjataulukkoa. Jukurit on 5. 11 pistettä. Hifkistä. Joo, Jukurit on karsinnoissa. Ne putoo vielä. Mä sytyin kyllä Jonne Virtaselle teiseen puolelle. Miksi ei oo NR MM-kisoja? GVC tänä vuonna. En minä tiedä. Kysy NRiltä, ei ollut viime vuonnakaan. Kai ne on nyt hyllytetty sitten. Joka on sääli. Se on se syy, miksi mä en pelaa huttia enää niinku NS päivittäin. Enää. Eteen. Ei, nää on blogilla. Ei se nyt tuota viivasta mene. Minkä ikäinen mä oon? Mä oon 99. 26. Täytän toukokuussa nyt. Toukokuun 25 on synttärit. Täytän 27. 30 lähenee vuosi vuodelta. Mä oon nuori vielä. 26han on. Ei, se on ikä eikä mikä. Tästä on tää mun lätkäura vasta alkaa. Road to Mestis, baby. Evo. Pulju. Käys Pulju tekee yksi. Pulju johdolla. Rokkiässä kohta. Mikä Unk? Ei Unk ole 26-vuotias. Nyt oikeesti herätys. Unkit on niinku 35 plus. Imo. Oot ihan prime-iäs. Nimenomaan. Ja siis mun mielestä huippu-urheilijakin prime, niin ehkä se on nykyään vähän nuorempi, mutta se on just semmonen 29-30. Tässä on nuori vielä. Eiks aivotkin kehity johonkin 25 asti tai jotain? Se on kyllä surullista, että mun aivot ei enää kehity, mutta senkaan pitää oppia elämä. Okei, tääkin peli loppukohta. Eki tekee leppäset, just näin. Sidney Crosbykin painoi mun NHL 26 franchisessa. Saa kyllä 43-vuotiaaksi. Siinä on Unk. Wow. No, käys nyt Teemu tekee vielä. Eipä käynyt. Karvat kasvaa koko elämä. No, se on kyllä ihan perseestä. Se olisi kyllä kiva, kun ei tarvitse shavaa ollenkaan.
Eikä näyttäisi luolamiehet 2 viikon jälkeen, niinku toi Joe Thornton tossa. Ihan tommonen parta kyllä mulle ei kasva. Alright! Sanoin korvat, en karvat. Niin sanoit. Oi, hyvä iltalive. Harry Potter 0+3, on se. Hei, hyvä peli, ei ollut helppo reitti. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi kuin helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. MP HPK. Mulla tulee HPKsta mieleen Oranssi Väri, Hämeenlinna ja Juuse Saro. Ihan ok, ihan ok. Mun pitää tehdä, TikTokissa on se liigaranking filteri. Mun pitää tehdä semmonen. Mä luulen, että HPK olisi siellä listalla jossain 8 mulla. Se on niinku keskikasti. Alright. Sitten korvataan toi levi tosta noin. Laitetaan Jake takas Ine. Näin. Ja mitä mulla on 2 kykypistet käyttämättä? Eli muokataan noita. Onks tätä vieläkään patchattu, että nämä kykypisteet resettaa? Nyt ne ei resettaa. Loistavaa. Hyvä EA. Te ootte fiksannut jotain. Näytä tiimi. Tässä on tää tiimi. Tää on sama, mitä te näitte viime livessä pari viikkoa sitten. Ei oo muuttunut siitä. Jotain kehityksiä tästä nyt varmaan tämän champsin jälkeen niin on pakko pystyä tekemään. Tänne on tullut niin paljon näitä ketjuyhdistelmän boostejakin, millä mä voisin parantaa mun joukkuetta. Onko huomen maali se Hifkin Arnefeld? Se on mielenkiintoinen. Onko? Onko ikinä nähnyt +6 line combo? No jengi on puhunut tästä +6 line combosta, että jos mä pystyisin tekemään crossbin, niin sit mä saisin +6. Mä en tiedä mikä juttu tää. Kuinka helppo tää crossbi on tehdä? Kasi kolmosilla. Ai mä saan niinku hetkinen. Onko se niin, että mä saan +6 mun ketjuihin, jos mä saan tää crossbin tästä näin? Onko se näin? Koska kyllä mä nyt pari 83 voin käydä tuolta ostamassa. Moro Helmo. Hirveästi ei kannata parantaa, kun season vaihtuu 29 päivän päästä. Se on kyllä totta, joo. Sä oot ihan oikeassa. Nylander, Crosby, Eichel. Se on mahdollista. Pitää tehdä Nylanderinkin kortti. Mut mulla on se Nylander. Vai pitääkö se olla se uusi Nylander? Riittääkö normi Nylander? Ai mä tarvin se MSPn yli. Okei, no ei me sitten kyllä. Ei me sitten kyllä. Mä pelaan kans NHL 26 ja kato samaa sun liigaa. Ei ollut helppo reitti. No, sehän on hyvä. Jätkä pelasi kuin helvetin Sehän on se hyvin tapa pelatakin. Meni tosi kova eteenpäin. Arvatkaas chatti nyt mikä mun rekordi tulee olemaan tällä viikolla tänne näin. Tuohon chatti. Onko 19.1, 18.2? Eka champsi oli 17.3. Onko huonompi vai parempi? Toi kyllä paha, kun tuli toi eka peli heti turpaan. Yksi, no niin, jes. Okei. Teiltä saa kysyä mitään. Jokic vai Markkanen? Jokic on maailman paras pelaaja. Paitsi täytyy sanoa Koriksen seuraajille, että toi Wembin kauden avaus San Antoniosta niin oli kyllä sen näköistä, että en ole nähnyt ketään koripalloilijaakaan niin hyvää. Yes! Eiköhän mennä. Milloin kerrot se yllätyksen? No, se yllätys oli toi Fantasy Pack tossa striimin alussa. Minkä mä olin jättänyt avaamatta. Jano. Nyli. Hyvä passi. Mikä koppi sä oot kaveri Graveselta? Herra jestas. Joo, Lukakin on hyvä. Jokic ja Wemby. NBA 2 parasta pelaajaa tällä hetkellä, vaan pysty sanoa aika safesti. Noniin. Ei. Tarvitaan nyt, pitää muistaa, nyt ei oo se Sanjosää enää vastassa.
Pitää varautua, jos on vähän kovempi vihu tällä kertaa. Ollaan valmiit tähän matsiin. Mä vähän ärsyttää noi ohjurit. Siis mä aika paljon haen noita. Viime NRissä noi meni sisään ja sitä edellisessä. Niin mulla on siitä jäänyt noi ohjuriheitot. Mut ne ei mene enää tässä NRissä. Noita ei välttis kantaa heittää. Ja Nylander! Mut noi on siihen hyvin, että jos toi irtokiekko niin jää tohon pomppimaan, niin sitten toi on ihan sairas. Daukti. Tää on ihan Dauktin kiekko. No miten ei saa tota? Okei, vihu hädäs. Pulju. Ja Roenikki. Eikö laita? Hyvä koppikaveri Gravesilta. Mikä helvetin Ekin downfall? Milloin oikeesti töihin? Mun mielestä tää duuni on aika kiva. Darlin. Carson. Ja Pulju. Anaa vaan Pulju. Hyvä passi, terve! Kattokaa kun se Pulju laittaa siihen, niin on se. Isäntä. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Joo, näin, että voi olla useampi kapteeni joukkueessa. Totta kai NR 27 tulee. Miksei 27 tulisi? Tämähän on Money Machine eSportsille tää peli. Evo. Ei tarvii kun rosterit päivittää ja jengi ostaa. Eikä. Ja Roenikki. Kato, sama kombo. Puljut Roenikille. Hienoa. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Ja tuliko uusi jäsenyys? Katsotaan asiaa kohta. Ei laiteta. Kamo, Teemul. Ja pasta. Katon ihan. Katsotaanko se hyökkäyksen. Famo, iso kiitos ykkösketju liittymisestä. Jäseneksi liittymisestä. Come on. Thank you, thank you, thank you. Nemokin saatiin tulille. Otetaan tosta. Ei pääs, ei pääs. Nice. Mikkeli Jukurit on karsinnoissa. MP Heljanko. Washed. Ei kai. Liigan parhaat veskoi. Kyllä mä nyt edelleen se liigameriteillä on pakko sanoa se, vaikka tää kausi on ollutkin pikkasen vaikeempi. Oli kyllä aivan surkea menetys. Hyvä koppi Ottinger. Nättiä. No tästä on ykkösketju. Oho, mitä helvettiä mä duunan. Mikäs tää oli? Halo? Ja Faber. Kerkeekö pakki tonne? Ei kerkeä. Block. Keskustatiivina vaan. Ei oo tulossa sieltä. Just näin. Nelosketju kentälle. Olipa nyt oli huono menetys kyllä. Ei lähelläkään. Rahantuloa ei voi estää! Seppo! Ootko Mestistä kattonut? No kyllä mä oon kattonut Jimi Rönkkäsen dominointi ja Teemu Selänne. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! En oo kattonut. Tuloksia olen Famo seurannut. Mut en oo kattonut. Mut me mennään kattoo kavereiden kanssa todennäköisesti Helsinki-areenalle Ketterän Jokerit tossa ensi kuussa. Jos Rönkkäseltä sais vaan lippuja sinne. Tai muutenkin ne mestisliput on kuitenkin sen verran halvempi. Mestiksessä on kyllä fiilistä. Kyllä, no joo, no, en oo seurannut, ei mua, no rehellisesti ei mua kiinnostunut Mestis. Mutta on sillä nyt enemmän merkitystä kuin on toi liiga auki kuitenkin.
Jokerit hävisi Rockillekin. Jep. Mut se on kyllä jännä, jos tulee karsinat ja siellä ei ole jokereita. Sitten tuleekin mielenkiintoinen karsinta. Mitä jos joku ketterä nousee liigaa? Mitä sitten? Onko niillä varaa nousta liigaa? Ihan esimerkkinä nyt. Tai kuka tahansa muu käytännössä. Tutol saattaa olla rahaa. MP Toronto vastaan Devils-ottelu. Toronto on pelannut ihan päin perset tässä viime aikoina. Sitten tain voittaa tää ottelu. Onhan se 2-0, ei mitään hätä. Rockilla saattaa olla ja Ketterällä. Luule. Ei voi estää! Kallella on puolikas lauta, montako lautaa sillä on? Mitä? Kallella on puolikas lauta, montako lautaa sillä on? 0. Ei sillä ole yhtään kokonaista. Mitä helvettiä? Mikä tää... Mikä vittu tää? Kiitos 2 eurosta urheilua. Mikä Kallen puolikas lauta? Onko jopa Rovanperän Kallen? Syntyy kyllä muuten, kun Rovanperä lähtee kokeilemaan formuloihin. Ei, mikä tää menetys nyt oli taas? Ei pääse tuolta. Miten pääsee näköjään? Musta tuntuu, että oikeesti huono osa ollut tässä mun 1v1 pelissä tällä hetkellä on tää mun puolustaminen. Mä vaan heilun täällä kuin heinämies. Mun pitäis enemmän maltilla ottaa toi puolustaminen. Se on sama kuin Bia Pros. Juoksee vaan joka paikkaan. Pitäis olla malttia. Hieno. Se oli hauska silloin, kun mä voitin maailmanmestaruuden, niin mä olin aivan ylivoimasti paras puolustuspään pelaaja. Niitä ollaan kyllä kaukana nykyään. Se on kyllä pelikin erilainen. Daalin. Varssi, nyt on hyvän näköinen. Alkuaina mä puolustin tosi hyvin. Meni tosi vähän maaleja omi. Jotenkin mitä pidemmälle tää vuosi mennyt, tai mitä enemmän pelannut, mistä enemmän se on omissa. Ja pasta. Etäs tonne maalin taakse. Mitä? Nyt on veto lähti. Olisiko Teuvo? Siis, jumaleissan Teuvo. Kyllä nyt Turbo Teuvo pitäis pystyä laittaa kiekko mailan lapaa ja vetää ilman. Ei me. Hieno. Roenikille. Ja Teuvolle. Ja Puljujärvi. Easy time. Easy time. Is it time? Easy time. Is it time? Is it? It is. Siis antaa. Tuton liiga olisi bangeri. Jep. Yksihän sillä on. Jos Kallella on puolikas lauta, miksi sillä on 1 lauta? Jos sillä on puolikas lauta. Tää helvettiä. Missä se toinen puolikas on? Se tarvii se toinen puolikka, että silloin se 1 lauta. Tää helvettiä täällä tapahtuu. Kuka voittaa Vesnan tänä vuonna? Ottinger. Ihan heitto voi. Ja mun Ottinger ei oo kyllä Vesnaa voittamassa. No oli vaikea. Ei voittaa Veskan piikkiä. Milloin oot mestaruuden voittanut? Se oli NR 18. Ja EM-mestaruuden 18, 19, 21, 22, 23 ja 24. 6 kertaa 7. Hienoa. On näin. David Pastrnak. Ketä sun lempipelaaja Espoosta? Niina, se on varmaan nykyään... No siis Rimpinenhän on helppo. Rimpinen nyt on selkeä. Sanotaan joku muu kuin Rimpinen. Kyllä mä Pistol Peteistä, Gwenvillestä tykkään.
Nöyrä lempinimi, Righty Sniperi. Kyllä se on Quenneville. Ja Tomi Sallinen. Espoon legenda. Mä en tiedä mitä Sallisella on tapahtunut. Se teki oikeesti tekikö se 6 pistettä viime kaudella johonkin 50 peliin. Niin tällä kaudella sillä on jo nyt joku 15 pistettä. Täydellinen ilmeen muutos. Mitä kävi 2020? 20 tuli L. Hävisi viimeisellä... Se oli top 16 silloin, viimeinen nettikaan sitä kierrosta. Hävisi Bleem Makerille. Kaikki noi sarjat, niin mun enkukanavat löydätte recapit jokaiseen... kaikkien vuosien MM-kisoihin, paitsi siihen ensimmäiseen, minkä mä voitin. No itse asiassa löydätte reaktio, minkä mä oon tehnyt siihenkin sitten monta vuotta myöhemmin. Jos ne kiinnostaa. Aikkel. Eki Original oli sit mun englanninkielinen YouTube-tili, jos ette tiennyt. Ketä ei kiinnosta kiekkaspota se pelaaja. Oho. Oho. Kova äijä tuli sieltä. On se lauta, se puolikasken lauta. Niin, no joo, okei, hyväksyn. MP Matthew Schaefer. En oo IRL:stä kyllä kattonut. Franchise-modissa on ainakin ihan farsilta sanassa. Kuka on surkein NR-pelaaja? Surkein NR-pelaaja. Siis IRL:ssä. En minä tiedä. Surkein. Ei mä tiedä. Cody Ceesay. Aivan katastrofi. Kakku tämmönen Oi! iso seteli. Iso seteli! Lättyä pussiin. Lättyä pussiin, se on just näin. Iso kiitos Elittiveturi 12 eurosta. Iso seteli. Pasta kokkaa, just näin. Pasta kokkaa vähän pasta carbonara. Mun pitäis... Ai Sheffield on pelannut noin hyvin, 85 pisteen tahdissa. Joo, en oo Islandersin highlightteja seurannut. Toronton matsit mä oon kattonut. Highlightit. Kuka voittaa Calderin? No varmaan toi Sheffield on helppo haku sitten, jos se on yli piste per pelitahdissa. Mikä on rekordi? 1 ja 1. Nyli. Ja sniperi. Ja spinorama. On. Likanen. YouTubettaja William Nylander. Onks Nyliltä tullut jo toinen video? Rattinger. Hieno. Kas tohon noin. Mitä? Cody Ceesay. Siis Cody Ceesay on oikeasti ihan hirveä. Mä en tiedä, se vielä tienaa joku 4 milliä vuodessa. Mä en tiedä, miksi jengi maksaa sille. Mikä se juttu on? Miksi Cody Ceesaylle maksetaan? Mä katsoin sitä Torontossa pari vuotta, oli niin kammottavaa settiä, että niinku kiekollisesti ei mihinkään, omis ei mihinkään. Se on analytiikalta yksi NHL huonommista pelaajista. Silti jengi maksaa sille. Onko GM:n rakastama big body sinne puolustukseen? Ja vanha kun on kokemus. Kokemus on oikeasti, siis kokemus on tietyllä tavalla tärkeää. Jos sä oot hyvä pelaaja. Jos on 2 samantasoista pelaajaa about ja toinen on kokeneempi, niin silloin mä sanoisin, että kokemuksella on paljon merkitystä. Mutta jos sä oot paska, niin ei sillä ole mitään väliä, onko sulla kokemusta vai ei. Tiedäks? Ei se kokemus susta niinku hyvää tee. Sillä jengi ottaa jotain Cody Ceesay tonne 4 millin cap hiteillä puolustukseen. Kokenut pakki, hyvä playoff pakki. 3 viikkoa 350 000 näyttökertaa Willillä. On se! Willin pitäisi siirtyä full time YouTubettajaksi. Eikä. Anna, Aikel. Toista videoa ootellessa. Hienoa, come on. Tää oli Aikelilla. Mitä ei saanut tulla?
Toi on harvinaista nykypäin. Ei kauhean moni NR-pelaaja tee mitään tommoista logisettia. Ihan nättiä, että yli tekee. Niillä on kuitenkin ihan hyvin niinku, ne saa kaikki editorit ja kuvaajat ja kaikki maksettua. Ei niiden tarvii itse tehdä niinku mitään duunia siihen, jos ne haluu. Mut jos ne on siinä asemassa, niin en mä tiedä. Eikö se ole siistiä niinku ikuistaa itselles niitä? Ensinnäkin ja sit niinku ylipäätään muillekin. Jotkut junnut kattoo 50 vuoden päästä kuka on William Nylander, niin pääsee kattoo se YouTube-kanavalle vähän se elämää. Ja mun mielestä se on niinku ihan siisti ajatus. Teemu. No mitä tolpas? Oi. Erottinen. Lähes erottissävytteen Lähes erottissävytteen. ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Terve, mikä uuni. Lempiartisti. Kyllä se on nykyään siis Halo Helsinki. Ihan ylivoimainen ATM. Mä oon kuunnellut niinku viimeisen vuoden niin paljon Halo Helsinkiä, että terve. Mä oon aina tykännyt Haloa. Se on aina ollut siellä Spotify recapissa siellä top 5. About siellä on 4 tai 5. Mutta sit kun mä näin sen livenä pari kertaa, niin siitä kyllä tuli ihan mun ykkönen. Suomen ylivoimasti paras live-bändi. Tai live-keikat ylipäätään. Ei se ole mitään järkeä, kun 1,5 tuntia tulee pelkkää hittiä. Niin on niin paljon niitä hittejä. Joo, se on kyllä ATM. Varmaan pakko sanoa kans Eminem, kun siitä asti kun on ollut Spotify recapit, niin mitä niitä recappeja nyt on ollut? 8-7 vuotta. Niin Eminem on 6 kertaa ollut mun ykkönen. Rahantuloa ei voi estää! Jaha, Seppo. Halo Helsingin takia. Halo Helsingin takia 5 euroa, just näin. Come on, Favo, kiitos 5 eurosta. Tietäjät tietää, on se. Ihan ylivoimainen. Ja Bondra. En tiedä mistä luistimesta meni. Ollaan kyllä tehty ihan hienoja maaleja tässä. Kyllä nyt hei, tuokaa se eka vihu uudestaan. Oli hyvä se eka vihu, mutta nyt tuokaa uudestaan nyt. Nyt on tatsi päällä. Milloin tulee maalivahtivideoita? Kyllähän vlogien yhteydessä nyt tulee jatkossa varmaan aina jotain veskarijuttuja. Niin kuin mä sanoin jatkossa siis oikeesti. Niin kuin mä sanoin viime videossa, mä oon tosissani sen kanssa, että 2026 niin mä voisin tehdä semmosen niin kuin, että mä oikeesti rupeen panostaa tohon lätkäjuttuun ja rupee elää kuin urheilija. Mä rupeen tekemään siitä niinku videoina sarjaa, niin sit niitä on niinku joka videossa. Jos mä nyt lähden siihen. Mä oon tällä hetkellä siinä ajatuksessa tosiaan, että mä lähden siihen. Pitää nyt vielä pohtia vähän. Olisi kuitenkin aika iso elämän muutos. Aiotko mennä keikalle keväällä? Meillä on Oodan kanssa ostettu tonne. Niitten stadionkeikalle. Tai stadionkeikalle, areenakeikalle. Se piti nyt olla. Olisiko ollut. Se piti olla mun mielestä ensi kuussa. Mut sit se siirtyi. Koska Elli on raskaana, niin se siirtyi sinne. Ensi vuodelle. Niin me ollaan silloin menossa. Mä en nyt tiedä mihin se täsmälleen siirtyy. Kuka voittaa liigan tänä vuonna? Oulun Mafia mä sanoin ennen kauden alkuun. Kai mä pysyn Oulun Mafiassa. Oulun Mafia. Eli Kärpät. Noniin, hyvä matsi 7-1. Pari blowout winstia tohon. Ja rekordi on 2-1. Ei tänään ei tuu pakkoja. Mitä jos teet Veska-liven? Siis, mähän on joskus livettänyt UJilta GoProlla niinku pelaajana. Se akku kestää vajaan tunnin. Et me voidaan tossa talvella, siis mä voin ihan tosissaan tehdä jonkun UJ-liven.
maalista GoProssa. Se on mahdollista. GoPron kautta mahdollista livettää. Mutta se akku tosiaan kestää joku 45 minuuttia. Why not? On se ainakin vähän erilainen. Orei! Sitten 4. peliin. Milloin eikä sulla on treenit? No nyt taitaa seuraavat olla sunnuntaina, mutta mä en taida päästä sinne. Jäsenet näkee muuten sunnuntaina, mitä mun tryoutit meni. Mä olin tuossa Salamilla 3. divarissa. Kuvasin treenit tiistaina. Jäsenet näkee sen sunnuntaina. Tulee seuraavaan vlogiikin pienen matsku. Tai vähän matskua siitä, mutta jäsenet näkee ne koko treenit sitten. Olisiko joku päivä vielä Chicago Ramirezin kanssa ja Pedardin kanssa? No, se oli legendaarinen eka kaus, kyllä. Aitko katsoa U20 MM-kisat livessä vähän niinku Four Nations? Joo, hei. Ihan jos mietitte noita kisastudioja ylipäätään, jos tykkäsitte viime vuonna niistä, niin kyllä tänä vuonna tulee samoja. Siis Suomen matseista, olympialaisissa MM-kisoissa, niin ne ratkaisevat matsit. En mä niinku joka matsiin rupea, mutta niinku kaikki tärkeimmät matsit, niin voin livettää. Kisastudiona. Ne oli siis aivan hitti viime vuonna kisastudiot. Nyt jo häviö tullut. Joo, ekasta pelistä siis ihan katastrofi. Kuka voittaa Stanley Cupin? Toronto Maple Leafs. Mä oon sanonut sitä nyt alusta asti. En mä lähes vaihtaa mun piikkiä, vaikka tää alkukaus nyt on ollut aika huono, mutta St. Louiskin oli 2019 tammikuussa vielä runkosarjan hännillä, et. Onko 26 ollut ostamisen arvona? No mullehan tää nyt on aina, mä oon ihan väärä ihminen kysymään kun tää on mun duuni muutenkin. Mut kyllä mä siis tänä vuonna, vaikka tää ei oliskaan mun duuni, niin vaikka esimerkiksi tää hutti, niin tää on niin paljon muuttunut, niin kyllä mä oon tästä digannut. Nylander. Oisko etu se? Ei. Mutta kaveri ihan hapoa. Mennään tuon Daugtin kanssa Faber laidasta. Pidetään vauhti päällä. Heitään viiva. Okei, mitä mä duunan? No, ei mitään. Oliko taktinen? Oliko taktinen jopa? Nyli! Vetää tolppa. On aika hyvä nousu tuohon. Mä rakastan noit Pensin noit paitoja. Siis mun mielestä noi on niin paljon hienommat kuin ne mustakeltaiset. Siis mun mielestä. Mun mielestä noi on niinku ihan käsittämättömän hienot noi beige mustavalkoiset pingvissit. Noi on ihan niinku superjees. Roenik. Pääsee muuten kämmenellä. Ja Roenik! Roenik on ollut aivan mintis tänään. Onko ylimielinen? On ylimielinen! Ottaa viulu. Ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä aivan elukka! Aivan elukka. Miksi et reagoit Toronton runkosarjapeleihin? Mä laitoin jäsenille ilmoituksen siitä jo. Siis niitä ei munhan piti tehdä niin, mutta niitä ei saa näyttää niinku. Mä en saa ottaa rahaa siitä, että niihin reagoin. Se ei oo niinku. On tekijän oikeuksien vastaista. Ja sit kun mä tein sitä ekaa videoa ja yritin uppailla, niin sit mä sain tietää tämän. Ja Jeremy Roenik häkissä. Ja muutenkin itse asiassa nuo kaikki, jos sä teet pelkästään jäsen-only contenttia, niin kuin vain jäsenille julkaiset, siinä ei saa olla mitään copyrightia ollenkaan. Mut playoffeista tulee sit TikTokiin samat reaktiot kuin viime vuonna. Niin tehdään Toronton reaktiot tänäkin vuonna. Ui. Kauan live kestää. Kyllä tää tässä nyt hetken vielä. Tosiaan mulla on tänään ja sunnuntai-ilta aikaa pelattaa 20 peliä. Ja mä oon nyt niinku 3 pelissä. Eli kyllä mä nyt tänään ainakin johonkin 8 peliä haluun päästä. Pulju. Pakis. Hei. Mä saatan silloin sunnuntai. Mulla taisi olla aikataulu sillä, että mä aloitan sunnuntaina, oliko 7, mutta mä saatan aloittaa vähän aikaisemmin sunnuntaina, että sitten on kunnolla aikaa pelaa nää loppuun.
Siitä sitten infoa myöhemmin. Nice. Älä jäsenille tee kaikille. Mä en saa mitään rahaa niistä NHL-reaktioista. Se on se syy, miksi mä teen niitä. Se on niinku ilmasta duunia, mitä mä teen. Ei mulla oo, mä en pysty tekemään sitä. Se on vähän niinku te menisitte ilmaiseksi töihin. Otas Daalin. Playoffeista mä voin ne TikTokit tehdä. Ne on kuitenkin sen verran nopeet ja mä tiedän, että jengi haluu nähdä niitä. Inimpää. Ja no. Nice Matthews. Ja sieltä Aikel. Nice. On kyllä jatkanut siihen, mihin viime peleissä jäätiin tässä näin. Miksi et pelaa perjantaina? Huomenna mä oon kattoo Espoo Hifki-peli hallilla. Ja sit livetän sieltä. Lauantai meillä tulee vieraita koko päiväksi. Otas Carsonille. Nice. Hyvän näköistä. Olisiko tuon maalia jotain? Häntää. Ykkösketju. Olio. Ja takis. No mikä ihme? Miten toi tullut läpi? Aika hyvä katko. Fontaine, otetaan veskari. Ja no. Pauttinger. Oli hyvä Manu veska. Tuolla on hyvä yllättää välillä tuolla. Mikä se yllätys on? Yllätys oli se fantasy-pakka, mikä me avattiin tossa kauden tai jakson alussa. Kuka on liigan suurin yllättäjä tähän mennessä? Ilves huonoudella. Imo. Ja no ässät. Ilves ja ässät. Siinä on niinku positiivisesti ja negatiivisesti kaksi selkeätä. Mä en tiedä, miksi jengi puhuu enemmän sit Hifkistä. Mä kuulen paljon enemmän Hifkistä juttua kuin Ilveksestä. Mitä mieltä Jypin alkukaudesta? Vakuuttava. Mut ei, niin kuin mä oon sanonut, niin ei oo iso yllätys. Ei oo iso yllätys itelle. Milloin nekin teillä on pelit? NHCn kanssa. Mä en itse asiassa katsotaan milloin meillä on seuraava. Meillä oli tiistaina. Meillä oli tiistain matsi, mutta mä en päässyt sinne. Olin just silloin siellä Salamien tryouteilla. Ja sitten oli kaverin 30-vuotiaat. Meillä on 2.11. seuraava matsi. Pirkkolan jäähallissa. Missä on Pirkkola? Oh no. Onkaan pitkäkin matka. Jos nyt veikkaisit, millä siellä ässät on kauden lopussa. Annas kun mä heitän sulle täältä. Ässät 32. No niin on 32 pistettä. Noin hyvä maali, Erokin. Mitä tuolla Porissa tapahtuu? Annetaan Porille nyt vähän respektiä. Mä sanoin, että 3. Tappara ja Jyppi tulee ohi. Oulun Mafia jää 4 siihen niin. Hieno. Ai vitsi, siitä voisi sanoa tornikin.
Mikä salamat, joku vähän totisempi kiekkojengi. Joo, siellä oli ihan trial, siis coachi pyörittää treenejä ja oli meininki. Siis 3. divari jengi. Voittanut kaikki pelit tällä kaudella. Ilmeisesti aika hyvä 3. jengi siis. Kato, ei tää pääsee nyt sinne pelaa täks kaudeksi 3. Hirveä kuntopikki tohon puoli vuotta. Sitten ollaan 2. ensi kaudella. 2. hullukausi Suomi-sarja. Road to Mestis, ollaan ihan full. Oi. Pulju johdolla. Jesse Puljujärvi on seksikäs. Kieli ulkona. Annetaanko yksi täältä? Missä se kieli on? Oi vitsi. Mulla on Is it time? Mulla on hauskaa iltaisen livettä. Is it? It is. Onks Ilveksessä huonot veskat vai? Hei, kolmi. No niin. Lätäjän lapat. Pulju sytyttää. Ja no. Oho, aika hyvä muuvi. Ei pääse. Olisiko Roenikki taas? Tää on mun kakkoskenttä. Teuvo, Pulju ja Roenikki. Dominoinut tänään. Yritin heittää syvään Matthewsille. En saanut lähteä. Mitä mieltä kun huomenna on Lukko Ässät? En tiedä. Mä oon Espoon hiifkipelissä. Kiitos Romeo. Noni. David. Mut haittaako se, että Ilveksellä on 12-13 ulkkaria? Kyllä Ilveksen ulkkarit on ihan kova tasosiakin. Samalla lailla Kärpillä aina puolet jengästä tsekeistä tai jostain. Se sopii kyllä Oulun brändiin. Ja no. Oi, mikä tuo haltuotto oli Daukti? Toi on muuten aika hieno. Ei ihan saanut vaan tohon rystylle. No. Kyllä mä vieläkin uskon, että Ilves niinku nousee tuolta. Siis ei ne voi jäädä tonne hännille ihan oikeesti. Teemu. Vaaku. Ai Binningtonin pöksystä. Nikke Danglas olisi tänne maalin. Miten päättyy huomenna Tappara Ilves? Tätä mä just meinaan. Kyllä mä vielä uskon, että Ilves... Hei, kamo. Ilves hoitaa. 4-1 Ilves. Ilves oli mun runkosarjan veikkauksissa 1. Siis ei jumalauta. Pakko luottaa. En mä kyllä siihen enää usko, mutta... Kyllä semmonen top 6 on mahdollinen. Hyvin mahdollinen. Heitä tästä tonne noin. Ilves ihan kuin Toronto. Alku huonosti, mutta kyllä nousee. Just näin. Ilves on kyllä muutenkin ihan niinku Toronto brändiltä. Pitäisikö rupea kannattaa Ilvestä? Lätty. Aika nätti. Joo. Terve! Tortto vaan tää väkisin rystyt tuot pöksystä. On ylimielinen. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä aivan elukka! Binnington, hei! Täällä on peli käynnissä. Yksikin. Saako Olli Jokinen potkut tän kauden aikana? No ei todellakaan saa. Siis OJ on ihan vuohi oikeesti. Mun kirjas se mun paperissa paras liigacoach. Mä niinku rakastan Olli Jokista.
Siis oikeasti, Hifkillä on puoli jengiä telakalla. Siis niin paljon kärkipelaajia loukeissa, että en mä niinku mitään laittaisi OG:n piikkiin. En yhtään mitään. Kyllä mä luulen, että Hifkikin on sitoutunut Olli Jokiseen. Kyllä nekin nyt tietää sen tilanteen. 14 äijää on loukissa. Onko se oikeasti noin iso määrä? Siis miettikää. Ottakaa miltä tahansa joukkueet niin paljon budjetista pois, mitä Hifkillä on loukkaantuneita, niin joka ikinen liigajoukko olisi viimeisenä tällä hetkellä. Saako Ilveksen päävalmentaja potkut tällä kaudella? Eikö Ilveksen päävalmentaja, Venas, mikä sen nimi nyt on? Siis tää, joka valmis pelasuja, mikä sen nimi on? Ei Lämmössä oli Lukos. Kuka se oli? En mä muista. Mutta anyway, eikö se tehnyt jatkosopimuksen just? Niin, jep. Niin Niemelä, niin, juu, kyllä. Kuulitko, että 2020 oli kirjoittu sopimukset, että McDavid siirtyy Hifkiin? Joo, se oli se korona. Ei korona, kun toi lockoutti. Työsulku. Se ei tainnut tapahtua sitten. Kuvitelkaa nyt, kun olisi tullut NRin työsulku ja Connor McDavid lähdetään Hifkin paidassa. Kaikki hallit täynnä öhörreijasta. Mut kyllä mä muistan, siis junnut ei muista sitä, kun Erik Karlsson oli liigassa silloin aikoinaan, primissaan. Oliko just voittanut Norriksen Jokereissa? Siis siinä oli fiilistä. Ja olihan niitä muitakin. Kyle Turris haukku Suomen ABC paskaksi. Oi. Veskareita oli jonkun verran. Antti Niemi oli Pelikanssissa ja mitä kaikkea. Ja no. Bluesilla ei ollut budjettia kenenkään. No. Mitä lähtee tuolta vetää? Heitäs tonne ylös. Aika kiva passi. Teuvo. Mä laitan jalkojen välistä etuse. Ei, nyt tulee kyllä Teuvolta runtuun. Chara heitti Teuvon levyys. Darling. Oi. Niko oli aika kaunis muu. Paljon pattui huomen kärpätipa. Mitä? Eiku kalpo. Kärpät. 4-2. Mä et aina jaatun tää liigalle. Joo, ei siis EK oli siis aivan ylivoimainen silloin liigassa. Liuku vaan ja teki mitä halusi. Mut onko se oikeesti siis, vai... Jokerit pelaa ihan perset tällä hetkellä siellä Mestiksessä, mut mä oikeesti uskon kyllä siihen, että ihan sama kuinka ne pelaa, niin ne on siellä liigassa. Ei niinku... Mä tiedä. Jollain kabinetilla tulee olemaan siellä. Siihen mä ainakin uskon ite. Ennemmin tai myöhemmin. Teemu. Pidetään nollapeli nyt tähän näin. Otetaan fokus tähän loppuun, puolustuspäähän. Just näin, Ottinger hoitaa noin. Jes, ja mulla on tää takiskin. On tiivis. Noniin ja... Yrittää vielä keskittyä puolustukseen ja jollain ohjurilla sieltä, herran jestas. Mä oon just sanonut, että noilla ohjurit ei oikein toimi, mutta näköjään. Ketä eikin ole huomenna maalissa Espoolla? En kyllä tiedä. Kyllä mä odotan, että Rimpin on pelannut sen verran paljon. Kyllä viime aikoina. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Mun mielestä Rajaniemi pelasi tosi hyvin kauden alkuun. Ne puolitti pelejä ja yhtäkkiä Rimpin on pelannut niinku viimeistä pari viikkoa kaikki pelit. Vaikka Rimpiselläkin oli vähän vaikeampaa, niin silti se vaan jatkoi siellä maalissa. I don't know. En mä tiedä, onks Rajulla joku loukki.
Mä vastaan Pasternakille. Haluatko en olla... mitä mä just luin? Haluatko, että laitan 450 €? Okei. Jos sä tarpeeksi hullu on, niin mikä että... Mut hei, yleisesti noista lahjoituksista, niin totta kai ne tulee itselläkin iso tarpeeseen, mut siis lahjoittakaa vaan jos teillä on ylimääräistä, että oikeastaan haluatte tehdä se. Älkää tee, jos on vähän kukkaros muutenkin pari euroa siellä, niin älkää laittako lahjoitusta. Te tarvitte ite niitä enemmän siinä vaiheessa. Öksyt. Ei tee Matthews. Hieno passi. Mä niittiekin. Saaton kiekon tästä. Ja pakki. Nice. Hieno. Ja sit mennään. GG Kape. Anteeksi Kepe. Rehellinen veikkaus, kuka voittaa liigan. Mä oon sitä Ouluun sanonut, en mä vaihda siitä. Noniin, hei, 3-1 rekordi. Vielä mennään. Ei oo näin niin totesta kuin Irli-lätkässä. Mikä? Miten Jokerit nousis liigaa, jos ei Karsimo kabinetilla? Liiga tietää, että ne tarvii Jokereita. Siis kuka on niinku teidän mielestä, mikä on Suomen isoin jääkiekkoseura? Kiitos paljon Lasu. Mikä on Suomen isoin jääkiekkoseura? Onko se Tappara? Onko se Tampereen jengit? Onko se Kärpät? Onko se HIFK? Jokerit? Siinähän ne vaihtelut on. Se on joku näistä. Onko se Tappara? Siis se Tappara on saanut paljon momentumia tässä viimeisen 5 vuoden aikana. Mut kyllä mä niinku ite sit... Jos mä mietin, kuinka paljon Suomessa on jääkiekkoseudella faneja, niin mä sanon, että eikö se johtuu siitä, kun asuu täällä pääkaupunkiseudulla, mutta jotenkin tuntuu, että Jokereilla on vaan niin törkeästi. Mut kyllä mä hyväksyn Tampereenkin jengit vastauksessa. Kyllä molemmilla Tampereen jengeillä on ihan siis törkeästi. Onko se HIFK? En mä usko. No. Mun mielestä HIFK jää vähän Tampereen jengeille ja Jokereille. Mun mielestä. Mutta onhan HIFKkin tietenkin. Järkelemäinen. Kiekko Espoo. Oi vittu. Siihen on vähän matkaa. Toivottavasti joku päivä. Olisi ihan kiva tietää vaan niinku fanimäärissä. Laitetaan kaikki Suomen ihmiset tohon noin. Kello on eniten faneja. I don't know. Mikä on ollut tunnelmaltaan paras liigamatsi, missä olet ollut? No siis ihan varmasti on ollut siellä...
Siis silloin kun mä oon ollut nuori. Jotain niitä Espoon playoff-matseja. Missä mä oon käynyt Bluesin. Ainakin niin kuin jotenkin oli junnu fiilis, että siellä oli älytön meininki. Mut niinku muuten liigamatseja, mä nyt yritän miettiä. Siis viime kaudella oikeasti Espoossa oli käsittämättömä Game 3 ja Game 5. Game 3 varsinkin. Ne oli käsittämättömän hyvä meininki. Nyt on vastaus. Espoo Ilves viime vuonna. Mä en muista mikä matsi se oli. Oliko se jossain vuodenvaihteessa? Ilveksellä oli koko halli, siis koko Espoon metroarenan yläkatsomot täynnä Ilves-faneja. Niillä oli joku 3000 kannattajaryhmä. Ja siinä oli kyllä paras tunnelma, mitä on ollut liigamatsissa. Siis ihan älytön meininki koko peli. Turisti vetää pregame showt jäällä ja... Siellä oli, siis siinä oli kyllä meininki. Hieno passi. Spondralle. Laita stakis. Rahantuloa ei voi estää! Seppo! Vastauksen äskeiseen on ainut oikea Porvoon Hunters. Porvoo Hunters. Hei, me ollaan No okei, no nyt saatte vähän niinku insightia niinku mun elämään ja mitä me ollaan Oonan kanssa mietitty. Mehän eletään tällä hetkellä vuokralla. Mutta me ollaan mietitty sitä omaa kämppää jossain vaiheessa, ja eihän meillä ole rahaa mihinkään Espoon hintoihin tai PK-seutuihin hintoihin. Ostaa täältä omakotitaloa lapselle, koiralle, TMS. Jos tulee vielä lisää lapsia, niin ei mihinkään. Me ollaan mietitty Porvoot, niin jos muuttais sinne tässä lähivuosiin, jos hommaisi sen omakotitaloa. Se on ollut niinku yksi vaihtoehto meille. Pitäisikö käydä sitten Porvoo Hunters matseissa? Kerava. Ei vaan vihan Kerava. Ei todellakaan. Mut se olisi just pakko olla vähän kauemmas, koska ei oo pitoa Espoossa ja Helsinkiin. Täällä maksaa nuo omakotitalot vähän liikaa. Vasta. Ja no! On se David Pastrnak. Isänpäivä. No onpa vaikea peli. Vaikea peli. Porvo on kaunis. Kyllä mä oon aina tykännyt Porvoosta. Ja siis Porvo on niinku suht lähellä. Ja siellä on jotenkin käsittämättömän halpaa. Niinku hinnoissa, jos miettii asuntojen hintoja. Kouvola. En todellakaan muuta Kouvolaa tai Vantaa. Ei. Joensuu. Ihan liian kaukana. Kun mä haluun pysyä niin kuin... Mä haluun pysyä PK-seudun lähellä. Mun koko elämä on aina pyörinyt PK-seudulla. Jos mä johonkin muuttaisin tähän niinku tän Rinkula tai Kehä 3 Rinkula ulkopuolelle, niin se olisi niinku... Se olisi Tampere. Siis Tampereesta mä oon aina digannut. Siellä on kas kavereita. Mutta... Tamperekin on kallis. Niin se olisi just... Järvenpää on toinen, mistä mä niinku ite... Mun mielestä se on ihan ok, mutta oon asunut siellä koko lapsuuden, niin se ei tykkää siitä. Mut just joku tämmönen vähän, niinku tässä suht lähellä, niinku 40 minaa plus miinus, mut... Tästä asunnon hinnasta, mut kuitenkin silleen, että pysyy lähellä. Lähellä tätä Espoo-Helsinki huudia. Eikä asu missään, tiedätkö ihan metsän keskellä. Hieno. Mikä? Te sytytte tälle kaupunkikeskustelulle, mihin mä muuta. Riihimäki. Ei Riihimäki, ei jotenkin, ei lähde yhtään. Mutta ei Tampereellekaan siis... Mä tiedän, se olisi niin iso muutos lähteä Tampereelle mulle. Kun mulla on perhe kaikki on ollut. Mä oon aina asunut tässä niinku tässä Espoon huudeilla. Mitä ei pulju laita? Ja ihan sekin, että oikeasti Tampereella nykyään niin niinku hintaerot, vaikka omakotitaloissa onkin Espooseen, niin ne on oikeasti aika samat siellä Tampereella nykyään. Riippuu tietenkin ihan missä alueella. Ei oo niin iso ero. Muutenhan mä asuisin Espoossa, en mä Espoosta lähtis mihinkään.
Rakas kotikylä ollut aina. Kouvolaan. Rovaniemi on ihan liian kaukaa. Seinäjoki, no siinä vasta olisikin. Lahti, ei. Ei Suomen Chicagokaan sytytä. Ja mä en tiedä, miksi musta tuntuu, että Lahtikin on vähän niinku liian kaukana. Jano. Mut hei, onks Porvoos mitään vikaa? Koska jos on, niin arvostaisin, että joku kertois. Että sieltä tosta kämppää ja sit ollaan Porvo. Porvoos jumis. Lappeenranta. Ei, kun te puhutte nyt taas niinku... Mä oon, siis se on, niin kuin mä sanoin, Espoo, tää on se alue. Tästä niinku plus miinus 45 minuuttia. Tai sit se Tampere. Se on niinku se, mihin mä oon ite valmis muuttaa. Miksei Seinäjoki, koska se on kaukana. Kunhan on kuitu. No mut sille ei oo... Kun mulla ei oo oikeasti edes väliä enää, onko kuitu. Ei mulla oo väliä enää. En mä niinku... Jos ei oo näitä kilpailullisia pelejä, niin ihan hyvin mä voin livettää jollain 5G-mokkulalle. Ei sillä nyt on niinku niin just. Onhan niiskin nopeuksia. Pori. Meidän koira on Porista. Toi on hyvä, kun mä sanon, että plus miinus 45 minuuttia Espoo. Sitten jengi heittää jotain niinku Honkajokia ja Utsjokia ja Kuusamoita tällä. Okei. Miten tästä tuli tämmönen keskustelu? Varmaan kartallisestikin hyvällä sijainnilla. Niin munkin mielestä. Siellä on kas lätkäjengi, juniorille, itelle. Porvo Hunters pelaa Suomi-sarjaa. Hetkinen. Suomi-sarja Dream. Pari vuotta. Mä aina lähden kokeilemaan tota rysty vanha-aikaisesti, se ei mene ikinä sisään. Mut hei, pitäisikö tähän peliin vähän keskittyä? On johon vaan 1-0 kuitenkin. Iso koppi Ottinger. Menee ihan kaupunkikeskustelusta toi eka erä nimittäin. Otetaan tohon Nylille. Nyli. No. Jäi tohon jalkoihin. Somalia soturi 69. Melkoinen nikki vihulla. Tästähän noin. Roenik. No. Olisiko Puljulla? Pikku kääntö tuohon. Pulju menee maalin taakse. Just näin. Ja takis. On. Roenik, Pulju ja Teuvo. Come on. Näittäkö mikä maalin kaveri iskee? Muutto Tallinna. No se olisi kyllä kivemmät verot. Onko tässä huutis mitään jujuu tänä vuonna? Jujua? No huutis on tänä vuonna palkkakattoa ja vähän noit tiimiin. Rakennat erilaisia linjakomboja, niin saat kemiaa eri komboilla. Et kyllä mä oon tykännyt tästä. On tää hutti niinku muuttunut enemmän kuin moneen vuoteen. Hei, mikä toi pinchi oli? Mä olisin voinut vaan peruuttaa, ottaa tosta. Vitsi mä olen tyhmä. Mä olisin voinut vaan suoraan peruuttaa ton menetyksen jälkeen. Mä lähdin päälle ja vihu läpi. Tyhmä. Tyhmä. Ei, mä en dikkaa Lahdesta. Lahesta. Ei lähe. Nice. Ja sitten jotenkin Porvoakin tuntuu, että se on niin paljon lähempää kuin Lahti jotenkin. Ai, hyvä yrä.
Oho, aika kiva muuvi. Ei tuu. Hyvä puolustus. Mä vähän myin itteni tossa 1v1, mutta onneksi sain pelastaa. Ultesar oli menossa mestikseen tai saamassa paikkaa, mutta rahat loppu. Aija! Road to mestis. Hieno, sit Hanava. Ja... Nick. Laittaa takas Teemulla. Carssonille! Mitä? Etukulma. No niin, justiin. Ei mihinkään. Ei mihinkään. Ei mee. Kakkosketju. Nyt sinne ylös vaan. Hieno. Ja Roenik. Onko taas tää sama ketju? Mitä voi aina olla? Mutta nyt vasta kiinnitin huomioon, että mehän pelataan isossa kaukalossa tätä matsia. Tää pitäisi kyllä kieltää hutista lailla tai iso kaukalo. No niin paljon viihdyttävämpiä oikeasti ne NHL-kaukalon matsit. Peli pysyy niin paljon kovempi temposena eikä tämmösenä ihme kävelynä. Sama kuin IRL isot kaukalot. Iso kaukalo ei sovi lätkä. Tarvitaan pieni kaukalo, paljon pöhinää, paljon tilanteita. Faberille. Aika kiva passi siihen ja ei saada sisään mukaan. Oho. Matthews ja Tourakin sytyn kyllä yrityksellä. Ei tuu siitä. Noniin. Kolmosketju. Ja otetaan vaihtovilppi. Just näin. Vaihtovilppi sinne. Takis. Mamma mia. Here I go again. How can I resist you? Sitten mennään. Noniin ja Matthewskin levyys. Mitä tää nyt tapahtuu? Pulju takakarva. Älä. Hieno. Okei, tää oli vähän vaikea erä. Mut hei, johdetaan vielä maaliin. Mä pelasin paremmin, kun juteltiin kaupungeista. Ei Hämeenlinnakaan lähde. Kukaan täysjärkinen ei ajattele edes muuttaa Keravalle. No joo, täytyykö sanoa, että mä oon aika samalla linjalla. Tappara vai Ilves? Siis mä oikeesti tykkäsin. Tappara oli mun toiseksi lempi jengi niin oikeesti joku 10 vuotta. Mut jotenkin niin viime vuosi se ei lähde enää samalla lailla. Mä en tiedä mistä johtuu. Kyllä mä sanoin, että ATM niin Ilves. Onko sulla jotain eri juju hutis esim. Project Matthews? Ei oo ihan. Pelaile vaan. Se on juju, että rangaistus rulletti joka häviöstä. Joka livessä on eri rangaistukset, jos tulee häviöä. Tässä on tää päivä. Tästä rivin rangaistukset. Lähdössä on Pelikans, hyppytorni ja radiomastot. Eiks houkuttele? Sen takia Rapakon toisella puolella on pelit viihdyttävämpää. Joo, no on siellä parempia pelaajia, ei se pelkästään kaukolosta on, mutta kyllä se vaikuttaa. Noniin, kamo. Viimeinen erä. Nyt fokus. Ja tiukka matsi kuitenkin. Ei päästetä vihupeliin mukaan. Konra. Hänä. Konra. Nylander. Näytti jotenkin, että tästä takaa pystyisi pakottaa, mutta ei pysty. Ei pääse. Hieno puolustus. Just näin. Ja tortta. Meneekö? Ei mene. Tarvitaan kakkosketju. Hieno. Hyvä puolustus. Oisko sinne Puljulle. Puljun johdolla. Alas. Teuvo. Daugt. Teuvo. Välistä. Oisko Pulju tosta takaviistosta? Pulju hae paikka. Eikö mennä Roenikille. Tää mylly pyörii niin sanotusti. Teuvo. Se on taas tää kakkoskenttä. Siis, tää on ihan sairas tää kenttä. Ja Pulju ripareilla. Tokaa kun se Pulju lentää. Pikku give and go. Ja Pulju. Lähtee hakemaan. Onks vähän liian nälkäinen? Liian nälkäinen Jesse.
Ja Teuvolle pikku lätty sinne, mut ei mene. Roenik. Ja Puljulle. Aika rohkeasti laittaa peli. Nyt kyllä menettä. Tää on ihan mun kiekko. Daali tulee vasta. Ja rystykämme. Taas tolpassa. Mitä? No ja sieltä Rasmus Daali. Hienolla käännöllä. Toi tärkeä maali. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Come on! Kova. Mut joo, tää muutto on tosiaan 2 vuoden päästä. Mä oon No joo, itse asiassa te tuutte näkee, että mä oon muuttamassa Espoon sisällä tossa helmikuussa. Te näette sit myöhemmin, sitä mä kerron vielä. Se onkin villikuvio. Otas tohon Aikel. No, miten ei uppoa? Nyt on kiire. Ota etusen. Katon nyt. Siis niin moni menee tohon etuseen, sä voit manuaaliveskalla aika kovaa riskeerää Nyt se oli hyvä move. Onneksi oli kiinni. Mikä on joukkueen sydän? Joukkueen sydän. Ai mun huttijoukkueen sydän. Mun huttijoukkueen sydän on Auston Matthews ja Jesse Puljujärvi. En muuta Kangasalalla. Mitä mieltä, että Jalonen tulee Tapparaan ensi kaudeksi? Niin, Kari Jalonen. Ei siinä. Sopii brändiin. Ei voi estää! Seppo! Turku on perustettu vuonna 23. tammikuuta 1229. Kiitos tästä. Kiitos kans 2 euron donatista urheilua. Mielenkiintoinen infopläjäys sieltä. Helvetti, Turku on vanha kaupunki. Turkukin on mun mielestä ihan jees. Turku saa liikaa paskaa niskaan. Turkulaisten aksentit on jotenkin ärsyttäviä, mutta muuten Turussa ei ole mitään. Turust! Oot sä Turust? Paljon sitä matsi nuoli? Oliko tää 3-2? Oli. Tiukka matsi vielä. Meidän laivassa on iso reikä pohjassa. Näin se uppoaa. Huomaaks, että mulla on 1,5-vuotias lapsi, kuunnellaan vähän Fröbelin palikoita. Meidän laivassa on iso reikä pohjassa. Karssa. No mitä Kato, syöttää omi. Hei, 4 minä kellos, nyt otetaan iso. Mitä? Iso seteli. Ei ollut kuin iso seteli siellä. Vamos. Luen ihan kohta, koska nyt on aika huuru täällä puolustuspäässä. Ei voi päästä sieltä, noniin. Ja kakkoskenttä, ja lätty sinne. Ja onko Roenik? Onko Jeremy? Jeremy the Rockstar Roenik. Noi, ajetaan ihan levyyksi. Veikko! Iso kiitos 12 eurosta. Come on! Big sedel. Iso sedel. Vamos. Vamos. Hirveä tämmönen laulufiilis tähän aikaan illasta. Ja Pulju laittaa Roenikille jälleen kerran. Siis ihan ylivoimainen kakkosketju. Siis aivan ylivoimainen. Mikä päivä striimaat Biaprota? Joka maanantai kello 3. Ei, kyllä teille pitäisi tietää tää jo. Joka maanantai kello 3. Biapro, joka keskiviikko kello 3. Franchise. Ja joka maanantai aamu mä laitan aikataulun tonne mun YouTube-community ja Discordiin. Hieno. Oisko pikku kämmerysty, mihin mennään, Jack Aiken? Jotenkin ihan liekäis tällä hetkellä. Ihan super, siis tää on ollut ihan superhauska live. Harmi vaan, että hävittiin se aika matsi. Hetkinen, kello on muuten 10:30. Tänään tuli hiljaisuuskin taloyhtiöön 20 minuuttia sitten. Pitäis varmaan olla vähän hiljempaa. Mä muistan viime vuonna Four Nationsissa
Joo, mä otan vähän hiljempaa nyt. Siis viime vuonna Four Nationsissa oli se Suomi-Kanada-peli, joka tuli 12 silloin. Tai jotain, siis tuli siis tosi myöhään. Joskus 11. Sitten mä huusin jossain vaiheessa naapurista vaan kuulee, että ole hiljaa! Huhhuh. Noniin. Mutta on kyllä tämmönen tubettaja live-striimaus duuni, niin tää on varmaan ärsyttävä naapureita, varsinkin niinku myöhään. Kuvitelkaa nyt joku huutaa joskus 10:30 naapurissa. Puljujärvi! Hyvin menee koolle, mitäs sinne? Mistä Discordiin pääsee liittyä? Discordiin on linkki tuolla streamin deskissä. Se on ihan avoin linkki. Trappi. Mitä luulet, pelaako Pulju olympiajoukkueessa? No ei todellakaan pelaa. Ei todellakaan pelaa. Mutta olisi kyllä hieno nähdä. Kyllä mä Pulju siellä 4 ottaisin. Ei riitä Puljulla. Valitettavasti. Kysymys kuuluu, pelaako Patrick Laine olympiajoukkueessa? Koska mä luulen, että tämän hetken näytöllä ei välttyisi pelaa. Vaikka se oli ihan hyvä siellä Four Nationsissa, mutta. Ei ole kauhean vahva vire tällä hetkellä. Mulla on aika paljon näitä kortteja tullut. Mutta täällä ei 81, 78, 81. Joo, ei kyllä kauheasti sytytä. Kauan striimaat vielä. Mä oon nyt vetänyt. No vedetään 1 peli vielä. Mä oon tosiaan menossa aamujäille huomenna, siis kello 8. Mun pitää herää aika aikaisin, niin mä en nyt viitti valvoa sitten enempää. Pelataan 1 matsi, saadaan 6 peliä. Mut mulla jää sit 14 peliä pelattavaksi sunnuntain liveä. Se tulee varmaan olla aika pitkä. Tai sit mä yritän jossain vaiheessa off-streamissa pelaa pari peliä alta pois. Ei oo niin pitkä toi prosessi. Pelataan 1 peli vielä. Laine 13 hyökkääjä ja 1 YV. Niin sitä mun mielestä pitäisi käyttää. Niin sitä pitäisi käyttää varmaan NRissäkin. Kyllä Patesia ylivoimaan tarvitaan. Niin, no mä oon kyllä samaa mieltä. Kyllä Pate on mun mielestä edelleen niinku, mun mielestä käytännössä mihin tahansa NR-jengiin, niin sopisi 1 YV:llä. Siis mun mielestä se laukaus on vaan niin käsittämättömän hyvä ase. Niin, siis toi just. Mutta onks Patel mitään tatsia sit, jos se vääntää jossain viltissä ja sit tulee pelaa YV:t? Ei sekään nyt helppo paikka ole. Ei toimi linkki. Oh, what? Eikö? What? Toi kai tarvitse toimia. Joo, ei mulla oo tommosta. Okei, sori. Sit mun pitää tehdä uusi linkki. No toihan on ikävää. Se pitäisi olla kyllä vanhenematon linkki, mutta ei näköjään ole. Otas tohon. Hyvä Aku. Ja hieno passi. Mitä ei torttu tee tästä? Ja yli. Noniin, Nuutti laittoi Discordin linkin. Iso kiitos Nuutille. Iso kiitos. Miten toi oli vanhentunut toi Deskin linkki? Kuinka kauan se on ollut vanhentunut? Kuka ei sanonut mitään. Hieno. Hyvä koppi. Koska kenet sä muut laitat YV:lle vasemmalla siivellä? Niin, ei oo Raitin kuteja, se on ihan totta. Tietenkin jos Nyman pelaa hullun kauden, niin nappaa sen Paten paikan YV:ltä. No kun, tässä on se probleema, siis onhan meillä leftin YV-pelaajia. Siis kyllähän niitä löytyy. Mutta raitteja ei oo. Siis Mikko Rantanen on laukojan paikalla 1 YV:llä, leftin tontilla. Eihän se tontti mene kellekään. Se on ihan totta, että siellä raitin lapoi, niin ei oo. Kun ei raitin pakkejakaan. Sä annat mun mielestä liikaa siimaa siinä, jos sä pelaat jollain 5 leftillä. Itse asiassa mitä enemmän mä mietin sitä asiaa, niin sitä enemmän me tarvitaan Patrick Laine tuohon olympiajengiin kyllä.
Siis ihan pelkästään jo se YVn takia. Ei me. Nyt ei anneta oikeasti vihulle ilmasta. Tosiaan on striimin vikapeli, niin vedetään hyvä tästä. Vastasin. Daalin ja kämmenet sitten rystyt sisään. Ei. Daalin. What a save. Ja pasta. Ja kyllä kaveri Chesterkin aika liekeis. Aika liekeis. Tänään. Okei, tää aja pelaa passiivista puolustuspeliä. Okei, nyt oli huono veto. Mitä mä duudaan? Hyvä niitä. Ja Pulju. Pulju johdolla, kakkoskentän johdolla. Kakkoskenttä on kyllä ihan pysäyttelemätön. Kato kun Teemu menee. Teemu. Ja Jeremy Roenick. Ei vitsi. Jäi vähän tonne takaviistoon jotenkin ärsyttävästi. Ykkös YV. Hieno. Pulju. Eiku sori, Nylander eikä Pulju. Konralle. Hei! Tuomari, raitapaita. Ketä sun top 5 liigapelaajat tällä kaudella? Tällä kaudella? No en oo kyllä tarpeeksi seurannut, osaa sanoa yhtään mitään tohon. Osaan sanoa mun overall top 5 liigapelaajat. Vatanen, Jori Lehterä. Lehterä 1 mulla. Ketäs kuuluu top 5 liigapelaajia? Gelinas on aika kova. Lukosta. Oisko Mä tykkään tästä Tappara tanskalaisesta. Mä ikinä muistin nimeä, joku Blitzfield. Tuli Tapparaa täksi kaudeksi. Tiedätte ketä meinaa? Kuka se olisi 5 siihen? Veskareita ei voi oikein laskea top 5 pelaajia. Ei sanota veskaria. Anteeksi, mitä siellä tapahtuu, Ottinger? Viimeinen on vaikea. Se keskellä. No mitä ihme? Annan. Jeremy Roenick siis koko aika tulee. No joo, Hartikain. Hartikain on loistava viton. Joo, siinä on mun top femma. Ja nimenomaan niinku huomaatte, niin jos ei tätä Tanskan kaveria lasketa, niin vähän vanhempi pelaajia. Mä en oo niin kärryllä näistä junnuista vielä, mutta nää tiedätkö Lehterät ja... Ei mihinkään. Lehterät ja Vataset ja Hartikaiset, niin nää sytyttää. Laitas tohon noin. Loistava. Gelinas, vanha kunnon. Härski on kyllä kova jätkä. Nyt mennään. Hieno. Ja Matthews. Takatolppa. Ei vitsi saada siihen. Olisiko vielä 4 sekuntia? 2 sekuntia aikaa. Ei. Onks Pateessa pelkkä moti pelaa vaan YVt? Ei, no mutta kun tää on just se. Ei sillä ole mitään tatsia, jos se tulee pelaa pelkät YVt. En mä usko, että sä voit peluttaa pelaajaa niin. Että se pelaisi niinku pelkät YVt. Mutta siis viime vuonna oikeasti olympialaisessa Lundell, Luostarinen, Pate-kenttä oli hyvä. Mä melkein menisin sen samalla. Se oli ihan Suomen parhaat kenttiä sen turnauksen. Laine kusi oman pelaajauransa, kun hakkas tärkeimmät vuodet averagena 16H päivässä Fortnitea. No mä en tiedä mitä Pate on Niin, no mä en tiedä täsmälleen paljon se Pate on pelannut, mutta onhan siitä huhui joo, että Patella oli just, että joka vieraskaupunkiin piti saada, siis hommattiin telkkari Patelle hotelliin, että se pelasi vierasreissuilla. En tiedä tarkemmin, mutta
Se on, niinku se on käsittämättömän omituista, että henkilö on 18, 19, 20-vuotiaana pelasi uransa parhaat kaudet. Ja sen jälkeen ollut niinku alamäkeä. Mistä se voi johtua? Mutta onko NRin niinku vaadekin vähän niinku muuttunut? Luistelu menee esim. Koko aika eteenpäin NHL:ssä. Patehan on aina ollut huono luistelija. Tuntuu, että se vaikuttaa tosi paljon. En mä tiedä, onko Pate sitten tehnyt duunia. En tiedä. Ulospäin se näyttää siltä, että Pate ei ole tehnyt tarpeeksi hommia. Jossa ekoina kausina pelaat parhaat NHL-kautessa ja sitten homma tyssää, niin eihän siinä ole kuin yksi juttu, mitä sä voit sanoa. Siellä on laiskoteltu. Aika nätti vaan. Ketä veikkaat, että voittaa liigan pistepörssä? Se on se Litchfieldi. Tee Tapparan kaveri. Mä varmaan sanon sen nimen ihan väärin. Litchfield. Onko top 5? Onko Jonin listalla top 5 Tomi Sallinen liigapelaajia? No on kyllä varmaan tällä kaudella ollut. Siis ihan uskomaton. No ei kai noilla nyt. Ja Pulju. Pulju johdollaan. Pulju johdollaan. Pulju johdollaan. Pulju johdollaan. Pulju johdollaan. Carson. Ja Jeremy Roenick. Aika kivan näköinen. Oli hyvä haku muuta. Vähän jäi tohon jalkaan vaan. Nope. Horton. On kaunokainen. Näettekö te, kun se kääntää sitä persettä? On se. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Blichfeld on oikea nimi. No niin, Blichfeld. Näkyy se siitä. Se on kova kaveri. Oisko pakatolppa? Ja Ponra! Mikä koppi? Sitä on ihan sairasta Sesterkin. Pitänyt kyllä kaveria pystyssä tässä matsissa. Vaikka vedot onkin 8-8, mutta kyllä tässä huippumaalintako-tontteja on mulla ollut aika montakin. Ja Ponra. Olisiko viivan kautta? Ylanderkin olisi maalilla. Vois melkein toimittaa, mutta annetaan tohon vielä Ponralle. Menettää se. Interesting. Mitä Bogosia käveli tolla? On hyvän näkö. Nylander. Vähän hapoilla. Ei haittaa. Ja Aikeli. Ei laita. Ja Takis. Mitä pasta? Ei laita. Ja sinne Auston Matthews Aikelilta. Hieno syöttö. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Uskotko, että Patellekaan puljut? Siis mun mielestä Patelle tällä hetkellä. No en mä tiedä, siis kun oikeesti sillä maalitalentilla, mikä sillä äijällä on, niin mun on niinku. Mä jotenkin uskon, että se NHL-urakin voi kyllä lähteä vielä. Mut kyllä tällä hetkellä näyttää siltä, että Patelle oikea paikka olisi se Sveitsi kanssa. Siis kun Sveitsissä olisi vähän pienempi se vauhti, enemmän tilaa, siis se dominoisi aivan täysin, kun se saisi vähän enemmän aikaa sen kiekon kanssa. Se olisi Euroopan paras pelaaja, jos se pelasi Euroopassa. Sama kuin Puljukin saa vähän enemmän tilaa, niin se on ihan sairas. Pate nyt on vielä next level. Ja Pate nyt Pulju paljon parempi on. Ei oo. Piti lähteä kokeilemaan. Toi menee oikeasti rapulille, kun vetää vähän pienemmistä kulmista. Pelaat mua vastaan. Noni. Onko sekin kattonut NHL Without a Map? Joo, kyllä varsinkin nuorempana. Tulee niitä jaksoja katsottua.
Siellä oli Laineestakin mielenkiintoista 2 jaksoa viimeisin kaudella. Okei, no niitä mä en oo itse asiassa kattonutkaan. Tai nähnytkään. Mitäs Pate siellä? Mä oon kyllä aina siellä tykännyt Laineesta. Siis, se on niinku... Se on persoona. Se ei oo semmonen harmaa. Tiedätkö, se ei ole semmonen harmaa persoona, niinku moni lätkäpelaaja on, että ei anna niinku mitään ulos medialle itsestään. Se on niinku oma itsensä. Se uskaltaa sanoa kommentteja. Mä oon silleen tykännyt aina Patesta. Mä en oo aina samaa mieltä sen kanssa. Mä tykkään, kun ihmiset tykkää tai uskaltaa sanoa niitä mielipiteitä. Munkin lempipelaaja Matthews antaa aina niin samaa puuroa niissä haastatteluissa, että oikein niinku ärsyttää. Niin kuin 90% muistakin. Sen takia mä tykkään, siis Rimpinenkin on ihan siis huikea. Tarvitaan enemmän tommosia niinku persoonia. Jengi, jotka oikeesti uskaltaa sanoa, mitä aattelee. Onks Kakko sun mielestä wasted talent? No kun Kakko on pelannut aika hyvin siellä Seattleissa. Niin mä näen, että Kakolla on vielä pieni chanssi. Mut eihän Kakko ehkä niinkun... Mun mielestä Kakolla on kaikki muu paitsi se liike kanssa. Sillä vähän puuttuu se liike. En mä tiedä, onko se wasted talent vai... Niin, vähän jopa sama kuin Patella, että se liike pitäisi vaan olla mun mielestä parempi. Mut mun mielestä Kakolla on aina ollut niinku... Siis silloin kun sekin saa tilaa, niin mun mielestä se on tosi hyvä. Mun mielestä se on semmonen todella pirkka Rainbow Mikko Rantanen. Kakko. Parempi puolustaa. Otetaan tuohon keskelle lätty. Aika kivan näköinen. Siis Kakokin löytyy hyökkäyspäässä aika kiva syöttövalikoima ja semmonen igu. Veto ei oo kans Kakolla ollut mikään paras ikinä. Ulju. Ja onko Roenikki? No onhan se, mut vetää tolppa. No tolppien määrä oikeesti tässä pelissä. Mä tiedän, että mä sanon sen usein, mutta se on kyllä iso. Ei pääse. Ja tästä 3. ketju. Ja pasta. Laitais tohon Aikkelille. Aikkel, pasta. Aikkel. Oi joo, ja Matthews, kun on likasta, kun on niin likasta oikeesti. Uskotteko kotona? Nyt on kyllä pari aika seksikästä häkkiä ollut. Täytyy sanoa. Mitä oot missannut? Oot missannut 5 peliä. Ollut kyllä huikea live. Paljon hyviä keskusteluja. Yhden häviö. Eikä tässä. No mitä ei tullut? No, hyvä. Onks Kosta Helenius AHL-pelaaja vai kuuluuko NHL? No siis, Buffalossa ehdottomasti kuuluisi NHL. Mitä siellä Buffalossa tapahtuu oikeesti? Mitä jos joku teistä on Buffalo-fani, niin miten te jaksatte? Mä olisin vaihtanut jengiä jo aikoin sitten. Kun ei niinku... Sä et oo pystynyt innostumaan mistään asiasta viimeiseen 5 vuoteen. Aikkel oli viimeinen hyvä asia Buffalossa. Tohon noin. Sekin lähti menee ja voitti kannu heti. Hyvä blokki. Ja Karssa. Hyvä. No. Ei. Varmaan usko. MP Pelicans. Pelicans on ihan mun lempiliigassa euroa kyllä Espoon jälkeen. Mun top 5 on Hartikainen, Rissanen, Jukuresta, Arola, Vatanen, Mäenpää. Joo. Ei huono. Rissanen top 5, aika villi.
Kyllä mä sanon, että Kalpasta Curry on parempi kuin Rissanen. Otetaan tonne one-timer. Ja sieltä Ponra. Nice. Ei me. Pitää nyt olla taas varovainen, ettei anna... Ei päästä vihu peliin mukaan. Varsinkaan millään tommosella ilmaisella veskariheitolla. Mut kun kyllä se kiekko liikkuu nätisti. Ja Teuvo. Siis tää on ihan siis kuinka monta maalia Jeremy Roenik, Puljujärvi, Teuvo Kenttä on tehnyt tänään? Varsinkin tää Roenik. Siis tää on ihan uskomatonta. Siis kaverit painaa koko aika limppun pussiin. Onko Tammenpää AHL pelaava kuuluko NHL? Mitä ihmettä? Mitä te luulette? En edes kommentoi Buffalo-fanina. Hei, mun mielestä eiks niin chatti? Jos sä oot Buffalo-fani, sulla on oikeus vaihtaa jengiä. Ei sulla ole ihan täys oikeus vaihtaa jengiä. Niinku, ihan oikeasti. Mä hyväksyn. Ei, siis, miten jaksaa? Se on vähän niinku huono parisuhde, missä saa... Siis on ok, maan niinku siirtyy eteenpäin. Mennään jonkin seuraavaan. Seuraavaan ja parempaan. On se. Willis taisi tanssi. Mä jengiä vaihemaan lojaali. No mä arvostan kyllä tota. Buffalo-faneille mä hyväksyin siis. En mäkään nyt Torontosta ole ikinä vaihtamassa, että mä hyväksyn sen ihan täysin. Jotkut voi sanoa Torontosta samaa, mitä mä sanoin just Buffalosta, mutta hei, Torontossa on kuitenkin hyvä boogie. Torontossa on brändi. Toronto on vähän sama kuin toi Ferrari tuon formuloista. On vaan niin ikoninen seuraaja. Ei haittaa, vaikka ei tuu menestystä. Silti on fiilistä. Ei. Buffalo se ei sitäkään. Buffalo vaan niinku on Buffalo. Oi, kattokaa. Likasta. MP Jokiharju. Ei nyt kyllä Jokiharjusta mitään MP toi. Onko Suomen paras raitipakki jopa? Mikä se sun yllätys on? Se oli striimin alussa toi fantasy-pakki, mitä mä olin pari viikkoa säästellyt. Sieltä tuli... Mikäs se oli? Björkstandi. Noni, hei. Kiitos chatti kun katoitte. Tai, varmasti sanotaan, että chatti-sana ihan liikaa. Kiitos kaikille kun katoitte. Huomen tosiaan, hei kello 5, niin pregame live Espoon matsista. Vähän erilainen IRL live taas, sama kuin viime viikolla Tappara Espoon matsista. Ja loppu champsit sit sunnuntai-iltana livessä. Oliks mä nyt sanonut aikataulussa, että 7 sunnuntai, mutta mä saatan aloittaa se aikaisemminkin. Koska mulla on tosiaan mitä 16 peliä pelaamat vielä. Että pitkä on matka vielä saada nämä champsit loppuun, mutta kyllä mä haluan pelaa nämä loppuun ehdottomasti. Pelaan sit vaikka vähän off-streamissa ennen sitä, jos mä kerkeen jossain vaiheessa. Mutta hei, mä lähden tästä. Hyvää illanjatkoa kaikille. Kiitos kun katoitte. Hyvää yötä. Tässä on vielä takut, jengi kysy. Voitte kelailla sitten jälkikäteen livestä. Ja hei, ei mulla muuta. Kiitti ja...